Vai se on ihan oikein kohdistettu tuo kuvakin tuolla. Voisin katsoa, kun se ilmestyy. Vai se on ihan oikein kohdistettu tuo kuvakin. Ei helvetti, mulla on täällä kuvat äänet. Voisin katsoa, kun se... Noniin. Start game. Create new file. The Peking. Joo, niin se ihan oikein vissiin toi. Mid-afternoon. Lakein Edge. You ready, Sally? Grimoire, I've been standing here for 7.5 minutes. Just checking. Do you have the map? Yeah, but it's basically blank. Did you read the case file? What do you think? I'm not sure yet. It's really not a lot to go on. Did you read it? Yeah, I'll read it on the way to the crime scene. Selvä. Case file. Victim Frey Fellow died whilst painting portrait of Flora Fellow. Tähän nämä numerot tarkoittaa, tai onko tää ikä niinku? Mä sanoisin, että se on ikä, mutta voisi olla jotain muuta. Flora Tower. Flora was present as she was posing for a portrait. Lying on her back with the single stab wound. Just no weapon was found at the scene, but the subject of Freya unfinished painting is holding a knife. Red color. The knife is not paint. Was discovered to be blood. Selvä. Okei, ehkä sillä... Tuleeko se jo pair of towers connect Japan's base? Onkaan tää niinku koko, onkaan nää niinku... Ilmeisesti koko peli sijoittuu sitten tähän, kun ton nimi on Tangled over the peli. Ehkä. Tää on a mix of colors, the lake is... Selvä. Niitä pitkiä ei voi niinku kiipeä. Onko sun mikki jotenkin kaukan kuulosta tosi huonosti? Voisi olla, mä olin vähän kaukana tosta äsken. Mä varmaan hirveen kovaakaan puhunut. Okei, tässä on. Tää on ilmeisesti nyt se... Tää on se kammuun rahattu. Jep. Niin, no tässä on nää samat jutut, mutta vaan tällä yksinkertaisemmin niinku noi pääpointit tosta jutusta tossa. Oh, Freya was killed. Okei. Tää pitää ilmeisesti jotain subs, oliskaan nää niinku noita epäiltyjä sit, ketä tulee tähän näin. Ehkä. Psychedelistä musiikit ainakin tässä pelissä. Oh. Jotain tuosta ooppereille näistä toi. Jotain tommosta. Is that just rainwater? Looks a little weird. The birds seem to like it. They're even singing a little tune. Toot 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 toot. Please don't do that. Hyvä ääninäyttely ainakin vaikuttaisi olevan tässä. The ground's moist, but it's not muddy. Ei helvetti, onks tässä... Saaks Wonder tässä... how often it rains here. I cannot believe how exciting this murder investigation is already. Saaks tässä jotkut highlightit päälle noihin, mitä pettetään me Pixel Huntiksi tää peli? Niin. Täällä taitaa poisin on aika pitun kovalla, kun nuo puheet. Ei ainakaan oo. No. Milläs kielillä tän saa? Pitäisikö ottaa niitä, mikähän kieli tää on? Otan mandariinikieli. Niin, no sitähän tässä oppis. Vähän vaikeustasoa tähän peliin. Kyllä. Tää katsoo Aussi. Täällä oli Jenkki. Ehkä me mennään tällä UK:llä. Mites toi niinku, viekö toi vasen alalaita niinku, voiko tossa niinku liikkuu toi kompassin näköinen systeemi, kun se vilkkuu? Totta, mikä tää on? Niin tästä on varmaan se ensin. Joo, okei, tää on menee tällaisesti grideittäin tää alue. Okei. I cannot believe how... Mitkä tossa? Roikkuu tossa kaarissa. The ground's moist, but it's not muddy. Wonder how often it rains here.
I cannot Aa, believe sama how juttu tosta. What? wind chimes. Silent niin, wooden wind chimes. Niin, onks nää niinku tuulikelloja? Juu, just. It's just an archway, but it seems a little ominous. Like walking through it might give you bad luck. Too late. Siinä on tullut ihme feissi näköjään tossa. It's just an archway, but it seems a little like Sano samat läpät. Okei. Pakko sanoa, että tää on vähän nihkeetä. Tässä ei oo highlightattu näitä, mitä voi the tutkia. ground's moist. Wonder how I cannot Voi olla, believe että how on, koska toi on nyt välkkyy toi kompassi tuolla, tai mikä toi systeemi nyt onkaan. Toi välkkyy kuitenkin. It's a se voisi garden. olla sitten. I think. It's currently far away. we could walk closer to it. Ready when you are. Käydetään nyt niinku ilmeisesti haluaa, että me nyt mennään tonne. Tonne noin. Gardens. Spooky. What do you think it's for? I think it's to scare away detectives. Is it working? No, Siellä on joku... it's a statue of Tuossa some tulee jotain hideous, tuollaisia. scaly, bipedal fish monster Mennään. Playing a harp. playing a harp. Hang on a second. Okei. Aha, This puzzle. isn't just a regular statue, is it? Something tells me we're not gonna solve this just yet. No, mä veikkaan kanssa. Okei, tää kertoo sen, että milloin tää puzzle on niinku solvattavissa. Let's come Toi on back. ihan hyvä. It must do something. You'd hope so, wouldn't you? Vedestä tulee tosiaan, että siellä on joku kala tai kun tulee noita tollasia ylpyröitä. Old features that ambiguous creature holding a large harp. Symbols are engraved to each harp for 3 segments. Okei, se tulee tänne sitten. Ja voiko tätäkin vielä spekteettaa lähempää, kun tuolla näkyy toi suurennuslasi Niin tuolla. tää. Vai se vielä niinku vaan kauemmaksi tästä, että näkee kaikki nuo systeemit. Niin, vai sit mennä katsomaan vaan täältä niinku noin Joo. nopeammin noin meidän systeemi. It's a bandstand. Bit small for a bandstand. It's a one-man bandstand. Nyt jos What vedestä animal tosiaan tulee is noita that? Hawk. Bear. Lizard. Right, of course. A hawk bear lizard. Hyvä. And it's full of the same weird water that was in the lake. Any fish in there? Not a single one. Although there is something in there. It's a cassette tape. Or it used to be. Selvä. Kasetti. Water the ink. The label bloodista. Okei, semmonen löytyi sieltä. että on noissa vissiin kuitenkin jotain tollasia visuaalisia hommia. Ja ehkä, et This is some garden. Do the plants all look a little strange to you? It's quiet. Mm-hmm. sieniä kattella. Joo, varmaan. You're supposed to say, too quiet? It's not. It's an appropriate amount of quiet. This Do the is... plants all look a little strange to Samat you? läpät tulee. It's a stone carving. Wonder how it got cracked. I think it's supposed to look like that. It's an egg. A bench of solid cold stone. My favorite kind. Aha. Mikä se on tuonne ruusutulla kaiteesta tai joku rusetti roikkuu tuolla kaaressa? No tuolla toi. It's quiet. Mm-hmm. Oh, sama. Ja sit- It's not. It's an appropriate amount of quiet. It's quiet. Mhm. You're It's supposed not. to... It's an Joo, joo, appropriate kiitos, amount. kiitos. Liikkua tästä niinku mihinkään. Joo. Okei. Joku pöllinen O-kirjaimi. What? Oh, there's an O on the floor. Oh, Se yeah. tippuu. Tangled tour. Twir. Onks toi tvervetty vai? Oh. What? Oh. Okei, sama hommat. Tosta. Toi patsis on mennyt ihan paskaksi siinä, kun äänikirja on tossa Do you patsissa. think he'll start to move if we try to go inside? No, I think he'll just silently judge us. Do you think he'll start to move? No. Samat I läpät think- tulee tosta. Is that an envelope? It's been opened, but the letter's still in there. Let's read it. Isn't that an invasion of someone's privacy? No, definitely.
Combine other sheets you have memorized, destroy it. Eli varmaan pitää joku kombinaatio sitten löytää jostain toisesta lapusta. Jep. Matkasta joku No se sitten siihen suihkulähteeseen sitten. voisi kuvitella. That'll How do you know they're for birds? Vittu, mä vahingossa klikkailen näitä liian aikaisin. Little bird feeder. How do you know they're for birds? Ovikelloja. Should we ring the doorbell? Why would we not? It's a little melody. Mikäs tuolla? A path leading towards the stone square. Okei. Eiks tossa roiku joku? Mikä toi on toi? Se on joku kukkanen varmaan vaan. Ehkä. Don't think it's locked. Tämä on No, that tässä means we can pelissä just walk näissä straight sun in, right? Kursori tässä Ai, diskossa. oi et. Eiköks tuut viitsis edes? I'm pretty sure that's the rule, yeah. Se ei muuten näkynyt viime, kun pelattiin se eilen se vitun Past Vitiin, niin, vai mikä olikaan, niin siinä ei näkynyt se mun kursori. Mutta en mä tiedä, mä ainakaan nyt näe siellä. Tiedokseen nää. Ja tuolla on tommonen main entrance. Let's head to the crime scene first. It's at the top of the west tower, I think. Täällä sitten se Grand Hall. It's F ja a P. big glass tube filled with water. There are weeds in there. And sand. It's an aquarium? Could be. Except there's nothing living in it anymore. Eikö tonne vasempaa systeemiä se oli siitä otettu? Ai niin, tuolla on F ja P. This one has a big P. That's probably important. How very perceptive of you. Hehe. Vittu, Of toi course. on kyllä hauskaa läppää. Who doesn't hang a giant banner of their initial in the lobby of their mansion? Onks tässä niinku joku suku? It's not locked. Ilmeisesti. Eikö se tavallaan sanonut niin täällä tossa kun on tää... Hippuviksi sitä jo. Onko tässä muuten puhuttu noista, missä täällä niin... Fellow Family ja Pointer Family. Niin, Fellow Family ja Pointer Family, että on F meinaa ottaa Fellow ja P Pointer. Mitä hiplannut? Niin kuin tässä näkyy joku sukupuu tollain vitun kangas tossa. Ai niin tuolta on. What is that? I think it's a family tree. Eli käs. Kas perkele tätä. Niin Freija Fellow oli piirtämässä. Niin, se oli se kuollo. Oliks, ai niinku, niin Freija oli piirtänyt sitä. Ja se oli piirtää Lady Fellowia. Niin se on tuolla. Niin onks näin sen vanhemmat? Siis Fellowsia Fellow ja Damien Dusk on Freija vanhemmat. Niin. Eli tää Damien on varmaan miehen nimi, niin se on niinku äidin puoleltaan sukua tälle Fellowille sitten. Niin, kyllä. Koska tällähän ei mene mikään suku mihinkään täällä. Tää vaan täällä. Niin. Oliko se nyt vaan tuo Lady Fellow vai Fiona Fellow? Siinä. Kai se oli tuo Lady Fellow se toinen, mitä se oli piirittämässä tuo Freija. No niin, joo se. Missä se näkyy tässä case-failissa? Flora. No. Oliko se Flora vittu se vanhin niistä siellä ylhäällä? What I is think it's a family tree. Ai niin sun olisi nyt tarvinnut tätä kautta siis mennä. Ei vissiin välttämättä. Flora. Missä on Flora? Mistä näet sellaista? Mikä tää mikä Flord? No, maybe.
Selvä. Ai niin, kun noi on niitä sukunimiä, niin eihän se sinne ei näkynyt kato noitten etunimiä. Niin etunimiä ollenkaan. Lordi ja Stairs. Lady. Liikkua nyt okei, niin joo, tässä on. Let's head to the crime scene first. It's at the top of the west tower, I think. Top of the west. Let's head to. It's at the top of the west. Let's head to. It's at the top. West on siellä vasemmalla, eikö? Niin, mä aina on tuolla. Nyt tulee sinne ihan ylös. Ekan okei. Flores Tower. Let's take a look at that painting first. There it is. The unfinished portrait of Flora Fellow. So, what? Freya was killed halfway through painting it. Looks that way. Prepare to building a knife. The red substance of tip was discovered to be blood. Mikä joku on halunnut sitä. Ai niin se niin, toi niinku ihan verta eikä maalia, mikä nyt tässä kuvassa. Kyllä. Tää näyttää aika finished paintti, no on tuolta jotain värejä puuttuu joo. Niin kyllä. Niin joo, tuolta joo. I wonder if all of Freya's paintings are this creepy. Maybe it's just because she never got to finish it. There's something wrong with the crime scene. And something really weird about the murder weapon. Nämä menee automaattisesti find tässä the kohtaa murder nämä tekstit. No. We didn't find the murder weapon. Ai vittu taas näitä mitä oli tossa Golden Idolissa ilmeisesti. Et. Okay, this holding knife dipped with. Onks tää nyt pakko laittaa jotain kun... Onko se nyt kattoo vähän kun ei tätä vittu... Niin, mutta tähänhän menee sitä Flora's portrait is holding Niin, knife se on. dipped with blood. Joo. Se on aika outo joo. Niin, mutta tässä ei tiedä tätä loppua, että mikä tossa niinku on toi. Niin. Mitä se ei oo sitä murder weaponia ei. Ei. Mä vaan jättää nää niinku vielä tyhjäksi ja jatkaa tosta vaan eteenpäin. That's not a complete sentence. We still need to choose two straight thoughts and put them into the slots. Okei, niin kaksi pitää olla niinku, no sit se on näin. Flora's portrait is holding a knife tipped with blood because Freya put it there. Almost. Maybe just change one thing. Okei, eli tässä pitää... Se on varmaan toi viimeinen. Niin, because it stabbed Freya. Flora's portrait is holding a knife tipped with blood because it stabbed Freya. What? Weird, huh? You think Freya was stabbed by a painting? Not by the woman from the painting, but by the painting itself. Mm-hmm. Freya was standing right up by the canvas when she was killed. There's blood on the knife. It's the murder weapon. Right. But it's not actually a knife. It can't stab. See any other knives around here? Case closed. The case is not closed. And even if you were right, where does that leave us? A painting can't be a murder suspect. No mitä helvettiä. Mä en tiedä miten tää universumi toimii. Mitä vittu vähän kovalla tää. Oli vähän. Unfinished painting. Kai tuli vaan tuollainen läppä tossa vaan, mikä piti... Niinku tossa Tutoriaali. näytettiin. Mikä on tutoriaali ollut vaan toi. The outline of Freya Fellow. Looks like she fell onto her back. There's a single patch of blood, right in the middle. No real signs of a struggle. That's weird. What? Her feet were right up by the canvas. Niin mä olisin just sanonut, että ihan sama. So? So she was probably standing really close to the canvas when she fell. Let's check the case file again. Sä voi nähdä täältä.
Onko sitä voitu ton kanavasin läpi stäbää sitten? Niin, mutta jos ei siinä ole reikää, niin... Niin. Mistä nyt haluaisit, että mä katson tätä lisää? Tätä voit tsekkailla tälleenkin, okei. Mä niinku kattoo tarkemmin näitä. Niin, mutta ei tossa niinku... Niin, no näkyy tossa on toi vitun puukko. Mutta sit kun katsoo vaan pelkästään tuota kuvaa, niin ei siinä näytä olevan mitään puukkoa. Niin, ja tossa kuvassa ei näytä sitä verta, mikä on tossa. Is that a gramophone? I think so, except it's got a tape deck instead of a turntable. Alkaa sen teipin laitettua It's tuonne. also got a big crack down the middle. Okei. Se tape-dekki onko se paskana kuitenkin, että tohon ei varmaan voi sitä laittaa niinku sitä teippiä. Ei varma. What about the Tuosta se- cassette tape? Opettaa se, Yeah, sure is. Pink. opettaa sitä nyt, miten näitä yhdistellään. Ja kohdata joku eri kasetti. Ainakin. Se Freja. Freja. Mikä se on saanut joltain to. Joo. Do you think it still works? The gramophone? Yeah, we could give it a go. Jaha, mitenhän tää nyt sit toimii? Miten näitä itemeitä? Pystyy sä niinku graaha? Ei. Pitääkö sitä niinku nyt hipelöidä tossa skene näkymässä? Ja onks tässä niinku seikkailupelityyli, että use item tai jotain semmoista? En tiedä. Ei tässä niinku... okei. Joo. Okei, tää toimii näin. It's piano music. Okei. Second of piano music play short while before stopping. Tää nyt pitää kuunnella loppuun asti, että tuleeko tuota... Jännittävää. Mä mietin, että se kombinaatio voi olla tossa vihreässä kasetissa kanssa. Mahdollisesti joo. Tää testata seuraavaksi. Onko tässä joku saatanan viesti, kuten kuuntelee väärinpäin? Luultavasti. Semmonen ääni. Okei. Weird.
Joo, jotain naisen hyräilyä kuuluu taustalta välillä. It's someone humming a tune. No semmoinen. Semmoinen se oli. Noin ne kasetit siinä. Mikä tää muna on tässä? Is that an egg? An egg with bird feet. It's also covered in gemstones. What a completely ordinary object. It's a I puzzle. think it's a container for something. Those gems look like they come off. What position of the game? Rotate the egg to use the clue on the back. Niin sit tää niinku luen nyt miten tää ratkaistaan kai. Niin onks tää niinku... Niin pitääkö sä että niinku Onks tää niinku... samojen kemien mennä niinku samaa reittiä pitkin? Tää näyttää nää paikat ilmeisesti. Ei helvetti heti joku tällä vitun muistipeli. Ylläs menee purppura ja vihreä. Eiks nää oo? Punaisen. Venäs ne. Purppura on. Tää patterni on sama vittu. Ei muuten oo. Ei kun Ei on. tää on jotenkin niin tää hämää kun tää on väärinpäin. Tää kohta tässä on tämä. Eiks niin? Mitäs vittu? No munkin pää vähän meni solmuut. Onks tossa mitään tollasta niinku yksi tolla linja mikä ei osu mihinkään muihin noihin kohtiin? Niin tää. No kun en mä näe sun hiirtoa, mä tiedän. Ai niin sä et nää. Ai niin voi perse. Tuo oli ihan ylhäällä tuolla vasemmalla toi keltainen. Niin, Ja toi keltainen ja purppura. niin. Niin Ai niin vittu kun ei oo sitä hiirtä. Se on tossa alhaalla on toi vihreä ja missä on toi, mut se ei, No niin, on ne vaan saman muotoisia. se on saman muotoinen. Joo. Eli tuossa pitemmässä olisi keltainen ja siinä olisi pitemmässä on niinku tonne tulisi niinku keltainen ja tonne tulisi sit niinku Joo. tämmönen. Tulee lyhkänen on vihreä ja punainen. Niin tulee lyhkäinen mutka. Niin se on toi, mihin menee nyt kaksi tollasta vaaleanpunasta. Niin vaaleanpunaiset. Joo. Niin se sit tulee Vihreä tulee tuohon pitempään päähän. joo. Ja punainen lyhkäsempää. Noin. Mikäs toimissa on tuo keltainen, tuon punaisen vieressä tuo pitkä tollain mutka, mikä menee tonne. No. Se on tuolla. Tuossa on missä on lila ja sininen. Joo. Sininen pidempää ja lila lyhkäsempää. Sininen tonne ja... Onks tää väri? Tää väri? Joo, oli se. Ei kun vitut, se oli purppura. No tää. Se on totta, joo. Mikäs sit puuttuu toi, missä on vihreä ja keltainen, tollanen ihme 90 asteen Sun kulma. pitää olla tarkkana, että sä niitä vittu Timon keinoista, mitkä mulla on laitettu. Jep, niin sit mä yritän muistaa tässä mitä, mutta meillä on katsottu, se on keltainen ja vihreä, tommoset on 90 asteen. No se on tossa. Siinä on punainen ja sininen. Niin toi joo. Tää on punainen. Tätähän meillä ei vielä ole laitettu. Ei vissi. Tuo pitkä tulee ohkainen. Niin, mikä menee tästä vihreästä tonne Joo. ylös. Pitkä ohkainen. Siinä on kaksi tällaista vitun vaaleanpunasta. Jep. Eikä tuon vihreän tilalle vaaleanpunainen. Jep, missäs meillä on? Hetkinen, onks täällä? Joo, mutta tässä on jo. No voi ottaa. Näitä on kaksi jo. Tai siis meillä on, onks toi sitten väärin toi? Hetkinen. Tää on muuten väärin tää. What? Mitä se on keltainen ja... me ollaan laitettu väärin. Ja onko siitä otettu jossain kohtaa? Joo, siinä pitäisi olla toi. No siitä on varmaan otettu jossain kohtaa. Eli nyt toi ohueseen menee... Mitä siihen nyt meni se ohkase? Näitä. Tää ja tää menisi sitten kans. Tää menisi tähän.
Joo, no toi. Meneekö se vihreä ja keltainen toi, missä on noita 90 käännöksiä vitosta? Vihreä ja keltainen. Vitsi kun mä en näyttää mun hiirinäyssöllä, niin vaikea sanoa. No siis ihan toi oikea varra. Niin no 90. Joo. Lyppäsin toiseen. Se vaan, että se vihreä ja keltaisen paikkaan, mitkä on siellä oikeassa alla. Juu. Noin, se on nyt oikein. Selaini siinä. Mikäkään täällä sit kusee vielä. Ja tarkistaa. Otetaan järjestyksessä. Kato punainen ja vihreä tuolta ylhäältä. On lyhyt mutka. Eikö se ole oikein? Punainen on lyhkäisen, se vihreä pitämässä päässä. Sitten on pitkä viiva on oikein. pitkä ohut viiva. Eiku paksu. Joo, se on oikein kans. Pitkä paksu on oikein. Lyhyt pitkä viiva, se on oikein kanssa. Sitten toi paksu viiva, missä on 90 asteen kulma. Lyhyessä punainen. Ja päässä sininen. Se on oikein, eiks niin? On. Toi ohut, missä on noita jyrkkiä käännöksiä. Lyhkäisessä päässä toi ja pitkässä keltainen. Se on oikein. Mikä tää on täällä? Tää mitä tää näyttää täällä ylhäällä? Tän eikä yritä avata tää. Niin mä en tiedä, mutta... I got it. Joo. I'm impressed. Kun mä tiedän, että tässä on joku vihjejärjestelmä tässä pelissä, mä hauska katsoa niitä, että mä ajattelin, että näyttääkö sitä, että näkee jotain vihjeitä. Did it unlock? What's in there? Nothing. Nothing. Well, I'm not leaving without a clue. An empty egg is a clue, right? Asurat can be opened. Currently empty. The line the egg is soft velvet-like material. The egg is supported by stand made of brass. Pointless glass. Joo. Se on sit selvä homma se. Voiko naikko se? Joo, voi varmastikin. No epäilyttävän näköinen. Flora, fellow? Hey, sorry to barge in. I'm sure you're still in some distress. We need to ask you a few questions, I'm afraid. Did you witness the murder, Flora? Nothing. What do we do? Not sure. She's entitled to her silence, I suppose. For now. Joo. Is there anything you'd like to tell us, Flora? I don't really know anything about you at all. I think that's the way she likes it. We'll just have to ask other people about her. Yeah, okay. Selvä. Freya was painting your portrait yesterday. Is that right? Was this something you had planned with her ahead of time? Was there something special about yesterday? Did you talk to Freya at all while she was painting you? She's not going to answer us, is she? Nope. But at least we can say we tried. Okay. Flora, you were definitely in the room at the time of the murder. Surely you must have seen something? Can you tell me anything about what happened to Freya? She's acting pretty suspicious if you ask me. I don't know. Maybe she really doesn't know anything. How is that possible? Okei. Tästä on joku lukittussysteemi. Varmasti on okei, kun tuo tietää jotain lisää. Kyllä sille pitää jotain tehdä, että niin se nostuu puhumaan. Tuolla on muuten tuollainen silmä tuolla katossa. Näköjään. We're at the top of the tower, right? I think so. Why?
Doesn't matter. It's nothing. Okei. Selvä. It's the No, only really plant in the entire room. Ihan riakaleisiin noi perkeleen liinat, mitä tuolla Half the on. room is a big open window. I don't know if you can call it an open window. It's more like a sudden absence of wall. The whole room has a strange feeling. Yeah, there might Koetaan be. sanoa jotain The muuta. whole se room has a strange asiassa feeling tota- about it. Yeah, there might be a reason for that. Me tiedetään, että se on tapettu näihin aikoihin aika lailla. Kun katsot, miten tuo varjo tulee tohon noin. Tuo veriläikkä asuu ihan sama kohta, mutta pitää olla sama kohtaa päivästä tää. Ai niin, ja Nyt ollaan. niin. Kun eihän se muuten ois varmaan että aurinko paistaa silmää tai jotain tällä. Niin voi olla mahdollista, joo. Yeah, there might be a reason for that. Vittu kun mä vahingossa The whole klikkaan. room has a strange Like feeling. Yeah, there yeah. might be a reason for that. Tää on vähän ongelma. Mikä tuo ihme väreily on, mitä tosta lähtee? Mistä? Tosta munasta toi niinku väreilee tossa toi. We already solved it. Joo, sit mä näyttää tän uudestaan. Tää on vähän ongelma, joko ei näe highlightteja näistä. Freya's painting supplies. Nekin on särkynyt kaikki. Yellow, blue, black and white paint. Siinä jotain. Punainen on noista kaikista tyhjä. Niin ja siinä on eri symboli tossa kyljessä. Niin onkin joo. No sillä on oikeesti ollut vaan siinä viallis perkeleen toi verta. Voi olla. Hetkinen, eikö sitä pysty niinku silleen... Joo, siinä joku eri symboli siinä on. Muus on tällä ihme salama vai mikä toi näyttää tällä vuoren kuva tai tommonen. Interesting. Joku et sä meni muita maalaustarvikkeita tai sitä deskboardia tai mikä perkeleen lipastu sinne. Oot sitä Ei tätä. Freya's painting supplies. Se näyttää... Tää on vähän raskasta, että näet voi samoja. Ja onko se niinku siinä oikein? Freya's painting supplies. Tää on sama. Tää on sama, okei. Se on varmaan tää hipelöinyt. Supposedly, Freya was working on the painting when she was killed. Looks like she was still holding her paintbrush and palette when she fell. Didn't even get a chance to clean her brush. Palette is varied of points loaded onto its largest is blob of black in the middle. The paintbrush is still covered with dried red paint. Ja se on se punaista ollut viimeksi siihen niinku laittamassa. Tällä on nyt jotain merkitystä tällä, mutta... Joo. Ehkä käydään sitten jossain muualla tsekkailemassa välistä. Niin, päästäänkö me nyt tonne? Aha. Mikäs toi? Is that a clock? If it is, it's a clock with 4 faces. Mennään sitä lähempää. I'm guessing it doesn't tell the time. So what does it do? Note that dials until all 4 hands are in the correct position. Jahas. Mistä mä tiedän mikä on correct position? Hyvä kysymys. Näitä ei vissiin saa mitenkään yhdistettyä toisiinsa. Niin pitääkö niitä kaikki olla niinku samassa kohtaa vai? Jep. Kun nää niinku ilmeisesti jotkut on synkassa vaan 2 ja jotkut on 3. No hetkinen, niitä liikuttaa 3. Nyt ne on kaikki ylöspäin. Niin. Itse asiassa tossa on kyllä lukema 12. Onko tässä jotain muita numeroita? Ei. Ei. Nyt toinen näyttää ehkä. Niin no nyt näyttää 12. No,
So moving any of the hands turns the adjacent hands in the opposite direction. It's like cogs on a machine. Mistä mä voin tietää, että missä asennossa näiden pitäisi olla? Itse asiassa voit tietää, koska näistä näkyy jämä näistä, kato sitä reikää, niin näistä näkyy joku jämä näkyy näissä vitun systeemeissä, näissä renkaissa. Jämä? Ainakin jos, niin sinne ympyrän sisällä niin on tollain palanen vissiin jossain noissa. Niin voiko ne yhdistyä jollain tavalla? Siis tuolla on rattaat tuolla sisällä, mitkä pyörii. Ei kun mä en osaa selittää sulle paremmin, mutta siis kun tuossa on toi perille viisari ja tuossa on toi ympyrä, niin siellä on tollanen, siellä sisällä tollanen vitun palikka. Niinku tuossa vasemmassa renkaassa on tollain kolmio. Tuossa toisessa on tollain pikku pikseli tuolla renkaan sisällä. Tuossa kolmannessa ei ole mitään ja sitten tuolla missä on tuo kuuni on tollanen sirppi tollanen. Niin pitääkö nää yhdistää jollain tavalla jotenkin? Nyt mä tajusin mitä sä tarkoitat. Niin siis tuolla ekassa on tuolla kolmio sisällä, sitten tuolla ihme Joo, nyt mä tajusin mitä sä tarkoitat. Mikä tässä on? Tässä mukaan jotain. Tässä ei mitään sisällä. No mulla en oikein näe se mikä näyttää 12. Joo, okei, niin tää pitää niin ilmeisesti. Mitähän nää... Voiko se olla joku joutsenkin? Voiko se olla, että me pitää vaan mennä kattoo jostain muualta? Joo, voi olla, että... Ja sitten toisaalta tuolla menee noin pallot kans tuolla. Tai jotkut perkeleen nuolet vai onko ne kaikki... Tai kolmio tuolla ulkorattaalla? Joo, no kaikissa on tuollaiset kolmiot tuolla ulkorattaalla. Tää varmaan on joku... I'll do this later. Vai pitääköhän noita kaikki osoittaa eri suuntaan vaan? No, se voi tehdä myöhemmin, katsotaan siellä löytyy joku ratkaisu. Wow, nice cape. You're not fellows or pointers. I'm sure I shall immediately regret asking. But who are you, and what is your business here? I'm Sally, and this is my sidekick Grimoire. A private detective, Grimoire. Really? You're a detective. If this is a joke, it's not a good one. Who are you, anyway? Private Detective Hawkshaw. Oh, nice. Hawkshaw's a cooler name than Grimoire. Maybe I'll become her sidekick. You're not on the Freya Fellow case, too, are you? That is classified information between myself and my client. Clearly, this is something which eludes you. But a real detective refrains from handing out informations to persons unknown. Oh, right. Now, if you would, I have work to do. It's not in my interest to discuss personal details. Even if you're one of the suspects in a murder? Very well. Let us make a small exception. Ask. Oh, what are you doing here? I'm on a case at the behest of my client. How long have you been at Tangled Tower? 133 hours. 5.5 days. Who are you working for? I am not at liberty to answer that. Now, I shall permit you one more question. What crime are you... How'd you get that scar? It's cool. You really think so? No, vasta se kysymykseen, saatana. As it happens, I completed an examination of Flora's room on the morning before the murder. I've been investigating every single room at Tangled Tower. Hers was one of the last on my list. Did you find anything unusual? Nothing but a thin layer of dust and an atmosphere of somber melancholy. Was Flora in there at the time? She spent the duration of my search staring up at the sky, out the open window. Didn't say a word, although I'm told this is the expected behavior. What did you do after that? I spent the early evening searching the library. It took longer than it should have. Fiona leaves that room in a permanent state of disarray. Fiona was in the library too? I expected her to make an appearance, but she did not. And you stayed in the library the rest of the day? Not quite. Towards the early evening, my examination of the library was unexpectedly disrupted. Sounds of running, wailing, shouting from several floors above. I vacated the library, but before I could begin my ascent, Professor Pointer appeared. He emerged from the Pointer staircase, crossed the hall,
and begun up the fellow staircase. Our eyes met. He was breathless. Something had caused him great alarm. He told me to stay out of the way. I consented. I decided to return to my office in the stone square. As I was passing through the front door, Penelope called out from behind me. She was clutching the banister of the Pointer staircase with an apprehensive manner. She wished to know where Professor Pointer had gone. I told her what had transpired. Then, she too crossed the hall and disappeared up the fellow staircase. More so than at any moment prior, I felt like quite an intruder in the house. I took my leave, out towards the stone square. The grounds were silent. There were no signs of human life. Even the greenhouse was without its typical inhabitant. I noted that he, too, must be entangled in whatever was transpiring in Fellow Tower. An unremarkable hour passed before the gardener finally made his appearance. He spoke to me of what had occurred. His report was as clumsy and cumbersome as the man giving it. Did he seem upset? He was rattled, that much was clear, but sorrowful, mournful, I cannot say. Jahas. Elikkä ne on jotenkin nähnyt tai tiennyt, että mitä siellä on tapahtunut. Niin, toi ainakin näki sen, mitä se, että se... Niin. There's a metal plaque on the bench. Is there a message engraved on it? I think there was at one point, but someone scratched it off. Katso tarkemmin. There's a metal plaque Is on there the a I think message? that someone scratched it off. It's Tangled Tower. Or at least it's the mansion at the base of Tangled Tower. You ever see a mushroom that big before? Not in real life. It's a big stone dais. Biggest one I've ever seen. First one too. It's a Biggest one I've ever seen. First one too. It's a sea serpent turned into stone by a wizard. if you say so. What happened to its head? Beheaded. By the same wizard. A pointless little stone tower. I don't know. Might be a good hiding place. Want to play hide and seek? I could be persuaded. Mikäs tuolla? Aye. Patsaita. Hi. It's Tangle Tower, or at least it's the mansion. It's at least it's the It's a nice Tangled Tower, yes. Mikäs tuolla? a giant glowing gemstone full of plants. AKA a greenhouse. Grimoire, you go first. Mitäs se on? Looks like it might be about to fall apart. Grimoire, you go first. Niin päästäis me tonne tohon mestaan. Joo. Greenhouse. That's a handsome beetle. Looks like he might have magic powers. Sulla on joku äijä. Niin oliko? Hitto ois huomannut sitä. Is that fruit? It's shaped like fruit. Too shiny to be fruit. I think it's glowing a little too. Safe to eat, do you think? I'm gonna say no. Mikäs tää? Hanging baskets. They're so high up. To you, maybe. You're only 2 inches taller than me. 2 inches makes all the difference. Huikeat läppää on kyllä tässä pelissä. Jep. Sally, don't move. We're being watched. Yeah, I see him. He's a little too big to hide in the bushes. Is anyone going to say anything? Or shall we just stand around staring at each other? Minähän sä puhut koko ajan. Sorry. That's better. I'm Sally. And the guy hiding behind me is Detective Grimoire. Who are you? Fitzfellow, the gardener. Mm-hmm. And why are you so tall? Mitä vittu mitä kysymyksiä? You work here as the gardener. I don't get paid to do it. It's just my area of interest. What's the deal with the plants? They're all kinda weird. Right. Did you see the lake? That giant green and purple lake surrounding the entire house? Yeah, I clocked it. The color is just a byproduct.
Of what? Poison? It's not poisonous. Not to you. What's this got to do with the plants? The water controls all life, just like anywhere else on the planet. Clouds form, rain falls. The water grows the plants, animals eat the plants. Anything you've perceived as an irregularity is simply a result of this hydrological cycle. Could you say that again, but like condense it as if you were talking to a slightly stupid person? Our lake water causes the unpredictable alteration of DNA. Sometimes. Alteration. Semmosta Like mutation. radioaktiivista vettä. That'd be the official term. For us, it's normal. Just nature. And you're the local expert on all this stuff? No. I'm just the gardener. Josta se sanoi äsken, että se ei oo sanonut, että Jep. I was in my greenhouse, watering and weeding. Sounds exciting. Was anyone else around? Not at first. Penelope came in a little later. She likes looking at the flowers, I think. Did you speak to each other? A little, not too much. We both left the greenhouse in the early afternoon. I went up to my room. Then I came back outside to weed the main gardens. Didn't see anyone else. After that, I went up to the garden outside my room. And? Let me guess. Watering and weeding. Right. Did anything happen to you yesterday, Fitz? onko tässä muuten pelissä, tässä on varmaan vaan tää yksi murha ja se selvitetään, sitten selvitetään kaikkea muita systeemejä tässä vaan matkalla, voisin kuvitella, että on se. Voi olla joo. I was up in the rooftop garden. It was quiet. And then it wasn't. I can't describe it. Could have been a scream, but it didn't sound human. We thought it was coming from Flora's tower, so we went up there. We? Poppy was with me. Did I not mention that? Aha niin. Flora's room was locked. That's normal. She usually locks it from the inside. I knocked on the door and shouted. Nobody responded. We became concerned. You kicked the door down? I did. Poppy and I went in. Freya was right there, laying on her back. Oho. Flora was there too, but I barely noticed her at first. Poppy left the room for a while. When she came back, she had her father with her, and Fifi too. Penelope arrived shortly after that, with Felix in tow. I thought that was odd. You don't normally see the two of them together. Felix took charge. There was nothing else I could do to help. I wanted to go back to my room, but I realized nobody had told Detective Hawkshaw anything. I found her pacing back and forth around the stone square. When I approached her, she snapped at me. I think she was annoyed about being made to wait outside so long. But when I told her about Freya, she fell silent. Tossa on jotain outoa tossa sen kaverissa, kun se ei silleen niinku niin maininnut sitä heti ja sitten sanoi sen vii silleen jotenkin tosi sen jälkeen vielä uudestaan silleen vähän, että se jotenkin siinä on joku systeemi. Fitz's room is unlocked. It's up in the fellow tower. Selvä. This could be interesting. Käydään katsomassa. Nyt siellä on vielä popina. No, sinne voi taas nyt nopeasti ihan noin mestoihin palaa. Kyllä. Fitz room. On aika Onkohan ihan niin? It's a little handmade card. Someone's drawn a heart on the front. on vähän rustiikkinen. Inside it says, to Fitz, from PP. Jos toisen just kädestä puhutaan PP. Kyllä. No kyllä. Yeah. An empty glass and an empty plate. Looking at it is making me want to cry. Why? I don't know. Hyvä. Doesn't look soft. Onkohan tää That poor fellow plant. oikeesti fellow, että onko tää vaan joku adoptiopentu? Looks pretty healthy to me. Healthy, but sad. Sitä voi I think it would tarkistaa rather be siitä outside. päivitriistä. Hello. There's someone outside the window. Something outside the window. It's probably just a rock. You sure? It's locked, but it leads outside. I thought we were halfway up a tower. We are,
What's that thing by the handle? Oh god. More puzzles. Aurinkoja ja puita. Joo. Slightly open. Then move the tiles into correct slots. Jaa. Hän tässä mahtaa olla niinku homman nimi. Kai nyt tolleen vaan. Siis mä vaan siirtelen näitä ja vaan tossa mietin samalla, että onks tää keksiäs mitään logiikkaa vielä. Kuu ja aurinko. Ensin tulee päivä, sitten tulee yö, sitten tulee taas päivä, sitten tulee... Nothing. The Still, tiles have all got that same sun symbol on them. those moon symbols in the slots. Are they connected? Maybe they're connected, but also not connected. Ihan helvetin avullisen, kun mä en olisi huomannut että se on sama symboli noissa kaikissa lätkissä. Mutta onko tässä joku, että kuinka usein Niin, no ehkä. Noin menee tolleen. Olisi niinku kiva tietää, että onko tää nyt vain joku aivopähkinä vai mitä. Niin onks, no ei voi tietää. Mutta siinä yhdessä puzzlessa sanoo, että sä et voi tietää tätä vielä, niin, mutta tässä se ei sitä sanonut. En mä niinku näidenkin päälle voi laittaa tämän. Kato näin. Nope. Maybe the information we need isn't here. So where is it? Somewhere else. Okei, mutta se sanoi nyt ton, että... Niin, okei. Mutta turhaututaan sitten. Joo. Onks toi niinku joku hint-systeemi vai sit mä en nyt oikein ymmärrä, kun mä en halus mitään ylipäätäisiä vinkkejä, mutta... Tällä se avattiin viimeksi se muutenkin se systeemi. Niin, kyllä. Let's come back once we know what to do. Okei, Eikä se on jo. Ja oliko tässä It's nyt... locked. I Eiku thought niin tässä we eiku were niin something by the eiku handle. niin tässä oli tässä just tossahan se. Hello. Not hidden very well, is it? Doesn't need to be. It's locked. It's a combination lock. Sort of. Semmonen palapeli siinä. On niinku palapeli. Onks näitä käännellä? Rearrange the pieces of paper to find the combination from the box padlock. Milläs tavalla? Onks näitä kääntää ympäri? No se ainakin käy siihen. Eikö se tohon? Siis ei kun siihen, jäät siihen viivaan. Ei mennä tuolta. Eikö toi mene tohon? Ei se olekaan oikein. No ehkä se käykin. Millä tavalla? Toi niinku näyttää oikealta ehkä. Näyttääkö se miltään tollaselta lehdeltä? Tosta rullasta. Onko se jotain näköistä lehteä? Ei se kyllä oo. Ei kyllä oo. Se varmaan... Ja aikohan tää keskellähän tulee tällainen kuvia. Onko se toi keskellä oleva toi kuvia? Ei sekään kyllä mikään. Hetkinen, vai onko se vähän niinku... Joo, se näyttää tältä mikä on tässä perässä. Eikö se ole tää? Joo. Onko nää kaikki sit? Kai tossa pitää vaan yhdistää noita, kun noita voi yhdistää muutenkin, että tulee noita Niin monella eri tavalla. Niin mä veikkaan. Joo, pitää löytää ne kaikki symbolit. Siis luulisin, että näitä vois käännellä, tiiäksä niinku silleen... Sen sydän ainakin sai tehtyä, jotenkin sai tehtyä ainakin. Joo, mä menen. Tohon menee joku. Ei ainakaan tolla. Joo, ei. Mä häiritsee sikana, kun tää tuntuu siltä, että tässä vois niinku, tiiäksä... No, mutta kato, jos sä laitat sen punaisen palikan ylimmäksi, niin se näyttää tuolta
sydämen terälehdeltä. Tuo värpäivä on sydän. Tähän pystyy yhdistämään silleen, että on taas se sydämen näkyviin. Tosta tulee joku. Miten mä saan tonne ton lopun? Mä äsken näin sen, miten se tehtiin kyllä. Minkäs näköinen toi sit niinku on? Onko se tää? Se on tää, eiks oo? Ja oliko siinä joku Joo, tosta mä sen sain. Joo, Siinä se oli. Joo. Sit pitää löytää joku muu vielä. Tai 2 muuta vielä tosta. Tuo joku tulee vähän pisaran näköinen ehkä mahdollisesti. Tai suippo, tollanen juttu. Tässä on tuolla suippokärki tässä punaisessa, olisiko siihen yhdistetty jonkun? Ei, tästä varmaan saa joku pisara, jep. Noin. Joo. Ehkä toiseen rullaan se pisara, se iso pisara. Niin tuolta tuo. Nyt tähän pitää vielä olla. Varmaan puuttuu viikasta rullasta se joku. Olisiko se toi? Ei, no niin, ei se vaan. Olisiko se toi? Mutta oltais me katsottu, että onko ne oikein kokoisia, kun näkee tuossa vikasrullassa on kanssa toi se eka symboli, mitä me katsottiin, että olikohan se oikein. Kun siellä on 2 tosi saman näköistä. Näköjään muuten onkin, joo, oot ihan oikeassa. Niin onkin joo. Niin toi ylin, mikä on tossa vikasrullassa, on muuten ihan saman näköinen kuin toi, joo kyllä. Joo, tai on ne vähän erilaisia, mutta... No tosta mennään, miten me se saatiin, tossa on se... Mikäs pala tohon kylkeen meni? Vai olikohan se edes tosta kohtaa tullut? Kyllä se on tää on se 1 pala. No se vihreähän menee siihen. Siinä kylkeen, just siihen. Ei se tohon kyllä mene. Ei se mene kyllä joo. Niin se ei oo. Toi. Joo, eli toi 3 on väärin. Tuossa on toi terävä kärki sitten. Jep. Se on toi 4. rulla toi. Tää on tää. Joo. Ja 3. rullaa vielä joku. Se on luultavasti toi terävä kärki, koska eikö täältä saanut semmosen... Niin, mutta tuo terävä kärki on tossa. Niin. Se tulee vitun päärynä tai sitten tollain vitun kortsua. Mistäs tuolta löytyy tällainen... Ja itse asiassa tossa vihreästä saa sen kortsun kärjen saa. Tää vai mikä tässä nyt? Niin, joo. Onko se... Tää pitäis saada sitten jotenkin. No, ainakin se punainen menee siihen vasempaan reunaan. Siihen vihreäseen palikkaan. Siis siihen... Kun siinä on se kortsun kärki, niin se käy se kulma. Sen punaisen laatan oikea puoli käy siihen kortsun. Niin tänne näin. Ei kun siihen, se vihreän palan alin kohta siitä. Se. Tämä, niin toi Just käy tonne, niin. joo näköjään, joo. Juu. Ja se on toi kortondi, se 3. edelle. Oh vittu. Noin, tässä olisi niinku tää viikon loppu. That's done it. Neat. Anything in there? Yeah, it's wrapped in a cloth. Hold on. Huh, that's kind of ominous. Kakkulapio, PP ja F. Joo. Eikunhan ei se ole komeet kakkulapio, vaan gardening throw. Jep, eli nää on niinku pihkassa ja... Kuka vittu se nyt oli toi PP, mutta kuitenkin. Niin, PP ja FF. No siinä on se PP ja sitten se on se Fritzl. Voit sä niinku tässä kohtaa mennä siihen vitun Voin. hommaa siihen. Voin. Näkyykö se tässä? Ei, se ei oo tullut, onko, niin. Ennäs vaikuttaa, että se olisi niinku semmoinen, tiiäksä, Täältä vissiin voidaan katsoa näitä, joo. Voi mä käydä kattoo silti tuolta sukupuolesta. Tän nimi on Feats. Jep. Flora Feet. Katsotaan vielä tää huoneempien läpi ennen. Huh. Neither of these lights have an actual light bulb.
They're just decorative. Oh, so decorative. Selvä. Ja tuolla takana. Joo. No, tässä on tää nyt näyttäisi ehkä olevan. No täällä kai muuta. Quit sulking. Not every room is going to be full of clues. Okei, tää oli heitti ton vielä tolle, että rupee niinku epätoivoisesti klikkailemaan. Niin... What is that? I think it's a family tree. No se näköjään On tuolla pitch. Jep. Ja se piipii, ei kun se oli FF. Niin onko se joku täällä? Se on... PP, niin se oli PP vittu. Niin se Poppy Pointer. Niin, eikö tässä ole Poppy Pointer? Joo, niin sen kanssa on vihkas. Poppy Pointer. Ja se haluaa astita jostain. Halusitko olla P-Lord? No joo. Ja niin täällä on vielä joku Remingtonikin. Remingtoni, joo, on. Joo. Se on sitten semmonen juttu, että se on Poppy Pointer se huikeli. Sen pitää varmaan mennä takaisin sinne Vitsin mestoon. Siinä on ainakin joku lappu tossa seinässä vielä. A little chart of. Actually, I have no idea what it's about. Kahtotaas. Oh god. Symbolsia niin perkeleesti. Niin on. Ja sit ne on matematiikasta. Ainakin osa. No pii. Niin, no sit on nyt kreikkalaisia Ja kirjoja. vittu. Toi on Okei, tuolla pitää kirjoittaa. Tää on tuolla fysiikassakin, mä muistan nää vittu mitä nää vittu. Alfa-merkki. Roota ja vittu. Noit. Mut ilmeisesti minun vaan pitää noin symbolit laittaa, kun tossa on 1, 2, 3, Siis toi mikä alfa 4, fysista 5, vittu, tää on tossa geometriasta. 6, 7. Joo, tää on. Eclipse ja mitä näitä on. Tää on joku vihje johonkin. What do you make of it? Not a whole lot. Tosta tuli tonne näkyvästi täältä sitten. Vittu ei tietenkään. Jos täällä menee uudestaan puhumaan. Ne on nämä samat jutut. Joo. This one's in a little pot. Okay, that is definitely not edible. It looks like a gemstone, don't you think? Potted fruit with hard gemstone-like skin, the soil pot is unusual blue color. Alright. Nyt ilmeisesti on joku vihje sekin. Tools. Used by a gardener for gardening. Tools used by gardening. Ei tää nyt Back to kai soil. mitään muuta näyttäisi It's olevan. so blue. It's Ihmeellistä. bigger in here than I thought it would be. Vielä kattoo nää. Hanging baskets. They're so. To you, They're ma'am. only 2 Joo, inches. makes all. Yes. Ja sydän tuolla. All the flowers here look kind of poisonous. Can flowers be poisonous? Anything can be poisonous. Good to know. Ja kai toi on sitten suurin piirtein läpi käyty. Onko tilanne nyt niin kuin se, että... Voinko me mennä jo näihin mestoihin? Joo, voidaan. Ilmeisesti nyt voi mennä mihin vaan. Jo. Ja täällä on tää PP. Niitä oli muuten soittanut silleen. Sally, that's rude. Juu, tuossa ottoikin pianoa tossa Unless she siinä is kasetilla. It may come as a disappointment, but I am alive. Ah, That makes you a suspect, I'm afraid. I know. what's your name? My name is Poppy. I'm a pointer and a pianist. We'll need to ask you a few questions about Freya. I know. Hey, you're pretty good. All in the wrist.
and 13 years of dedicated practice. Joo, jotenkin tuli sanoa kaksimielisyydet tosta. I'm just me. There's nothing to know. How are you related to the other pointers? My father is Percival Pointer. The professor spends most of his time hidden away in his tower. Barely speaks to anyone these days. Especially not the fellows. Do you get on with the fellows? 2 of them. Fifi and Freya are my closest friends. We all turned 19 last year. Do people ever leave Tangled Tower? I don't mean to be rude. It's just, if you're 19... You don't have to answer that, Poppy. It's a fair question. I'd like to move away. Definitely. Fifi, Freya, and I would often talk about it, argue about it. Freya wanted to leave, but Fifi... Things are more complicated for her. What about now? After what Mitä happened, Fifi hör? I really don't want to On stay mies. much longer. Niin. Eikö se sano complicated to her? Niin sano. Onko siinä virhe vaan vai mitä helvettiä? Mun mielestä se oli kyllä mies, eikä? 3.5 hours of piano practice. Ymmärsin sun Soon as I wake up. Same as always. 3.5. Does that not hurt your hands? Sure. And you do this in the music room? No, I prefer to practice in my room. When I make mistakes, I like to make them in private. What did you do after that? I was supposed to meet Fifi in the library, but I totally forgot. When I finally got down there, she'd already gone. I checked her bedroom, but it was locked. Was Fifi not in there? No idea. She Hetkinen. keeps her door locked either way. Mitä So I siinä? went back upstairs and out into the puhuisit moonlight. Aiku Fifihän se on eri What? tyyppi, eihän se The olekaan little niin, garden on niin the roof totta joo. outside my Se room. puhuu jollain Was it just you up lempinimellä. there? No, Fitz came outside after No a niin, tuo while. Fitzi on se. His room's on Niin, the other vittu vaan side. sekoilen. He's been teaching me about flowers. So, did you talk to him? Not really. You ignored each other. I didn't say that. Mitä sitä teitte? Vai pitäis varmaan verrata mitä toi sanoi toi Fitzi ja sit tää, että mitä ne teki. Fitz and I were up in the moonlight garden most of the afternoon. Then we heard this sound. Lasted about 3 seconds. I've been trying to decide how to describe it, but I'm struggling. It was like something drilling into a piece of metal, but different. Worse. I was pretty sure it was coming from Flora's tower, so we went up there to check. Her door was locked. Nobody was answering. I knew Freya and Flora were both supposed to be in there, so I made Fitz kick down the door. I went inside. Freya was lying on the floor. Flora was in the room too? Yeah. I think she realized what had happened at the same moment I did. I didn't know what to do, so I ran downstairs to get Fifi. Her door was still locked, but I knocked and shouted at her. Eventually she let me in. The lights were off, On tuo Fifi on but I joku could ihan... see she'd already been crying. I told her what had happened. She didn't believe me. She got angry. First time I've ever seen her angry. I dragged her out into the hall. My father was there too, for some reason. The 3 of us went back up to Flora's tower. Then Felix arrived. He had Penny with him. Fifi had this idea. She wanted to do some kind of scientific test. She took me down to the library. We were in there about 15 minutes. After she was done, she went back upstairs and I went back to my room. That's it? That's it. Mitäs se sanoi se? Tosta, eihän ne mennyt tämän Fitzin kertomuksen mennä sinne huoneeseen. Softly does the Meni. flower grow, all in Oh, yeah. time, and time is slow. Mitä? Rest a seed within the earth, but do not rush its gentle birth. Hour by hour, day by day, tune your heart to nature's way. What? Pystyis mä okei. Heart of head, but Vahingosta. free of mind. Unimprisoned, No. unconfined with starry Niin, eyes. ne voi She kysyä sees niinku ton beyond, mielipiteet. behind our niinku walls, beneath our pond. A soul untied, it's hers, it's free. Was then, is now, will ever be. Okei, niin näet voi kysyä näistä. With surging miksi toi on tide, tolleen- the waves are thrown. Jossain runolla. An Ja, entity sitä mä en all tajua. its own, but
On its surface, you may see, reflected in the waters be, the orchestrator, pale and still, pulling strings, enacting will. Alright. Needless noise from tongues expel, unless within the mouth they dwell. The spoken word, unfit for dealing, with the shifting form of feeling, stand unblinking in the face of taciturn and soundless space. Tuo nyt kuulostaa vähän jo, että onko toi niinku oikeesti Flora mykkä tai jotain. Jaa. Tää on erittäin hämmentävä setti. Koska mulla oli vaan tarkoitus mennä täältä sen Fitsiin katsomaan, mutta okei, toi pitää käydä All right. Poppy's bedroom is unlocked. I wonder what's in there. Okeipäs nyt kattoo sekin sitten. Tää kunnon koottityttö, onks tää puzzle? It's a metronome for keeping time. Joo, se olikin metronomi. Ja olihan se puzzle. It's ticking. Is it a bomb? It's supposed to be ticking. Not sure what those symbols are, though. Use the buttons to rotate all four metronome dials up the hob at the top. Niin pitääks nää kaikki olla yhdessä, sitäks tää nyt meinaa? Vissiin. Niin ja tossa on perkeleen Vinkulas. Oh fuck, I fucked it up. Taas. Ei. Fuck. This is gonna be very fun. Tää on kiva, kun toi raksuttaa toi saatana metronomi tosta taustalla. Hetkinen, mulla on toi tuolla. Eikö se nyt oo siinä? Pan sit vitu lukosta. I did it. What do I win? Not bad. What happened? A little hatch unlocked in the back. Anything in there? Mm-hmm. It's a photograph. Part of a photograph. Siinä on ainakin... Niin. Young girl with blonde hair, the pink clothes, the girl. Tää on se kuollullikka, mikä vitu Flora. Pink cassette player with matching headphones. Jep, toi on varmaankin se. Niin onkohan tää It's an niinku octopus. piikkassa ollut oikeesti, että se Fitz niinku luulee, että toi poppu ei inty. Tai onko tässä joku vitu kolmiodraama? Joo, se ehkä No, selviää. it's not. It has 6 legs, not 8. Don't say it. Sextopus. What? No en ei odottanut. There's a name for this kind of piano. You know, these ones that stand upright? Gloomy. But roomy. That is the bed of a vampire. I thought vampires slept in coffins. This is a vampire who needs firm support for their lower back. Helvetin hyvä läppää. Anything in the wardrobe? Dresses mostly. I never realized there are so many shades of black. A lamp. It is most definitely turned off. Kuitenkaan täältä ei Empty. mitään löytynyt Fitsiin liittyvää kamoa vissiin. Joo, sitä mä vähän Just tässä a bunch of niinku clothes on the floor. oottaisin, että löytyy. Nothing weird about To that. you. Jos toi. More handwritten sheet music. A single red rose. How very traditional. Yeah, weird. A big glass Tuossa door mitä samanlainen leads lukko. out into a garden. There's a little mechanism by the handle. Okei, tää on se ratkaisu. Onks tää nyt niin, että
auringot menee näihin paikkoihin, mitkä täällä näkyy, ja kuut menee. Nää pitää muistaa vaan ulkoa. Kuut vetää tolleen risti. Niin kuut meni. Niin tää on nyt tää on sen pitsin huoneen ratkaisu on tämä. Tää on se ratkaisu. Mutta ne kuut menee. Mä muistan miten ne kuutkin menee, mä muistan. Ai muistat? Siis tuo ylärivi menee tuohon kolmanteen. Näin. Ja sitten tuo toinen kuu menee siihen vasempaan. Ne meni silleen. Niin, ne meni näin. Eiks ollut? Kyllä. Nothing. Still locked. All 4 tiles have a moon symbol. Those other symbols look like a sun. I think it is. Vai muistaaks nyt väärin? Vai menikö niinku. Onks noin niinku nyt yhden. Ei, oli ne. Oliko näin? No, voit sä nyt kokeilla sieltä. Something happened. Jep, se oli vaan yhden niinku That enemmän. must be it. And the door's still locked. I still feel like we made some sort of Pitää käydä progress. se toinen huone Jep. avaamassa sinne. Se oli helppo se siitä oikein. Joo, se tulee sellainen jäniksen käpälä siihen. It's locked. I thought we we were. are. What's that thing by the handle? Ja eikö se ollut täällä niinku näin? Onko se jotenkin näin? Joo, se on näin. Juuri näin. It made a noise. I guess that was right. Finally, it's open. Whatever's on the other side better be worth it. Go outside. He's playing a lute this He's time. also. Well, they're not headphones. Hei They're vittu, mä earmuffs. haluan kuulla se alusta tän jutun. That a strange creature holding a lute. Niin luuttu. A pair of earmuffs has been placed there. That you. Mä kuulen läpätuulesta. It's another little statue, doing a really bad job of hiding in the bushes. He's playing a lute this time. He's also wearing headphones. Well, they're not part of the statue. And they're not headphones. They're earmuffs. Oh, no niin. Eli se, niinku, että se niinku kuulisi, onks tää, että se on joku niinku. Okei. That's one big dragonfly. Or one very small dragon. Ahahaha. Giant stone frog. Love it. Ah, he's got his tongue out like he's catching snowflakes. Except those aren't snowflakes. They're feathers. Mostly found resting at the tongue at the large stone frog. Okei. 4. Ah, a little water feature. It's making me sleepy. Wonder how it's hooked up. A little pond. It looks really, really deep for some reason. See those metal bars around the edges too? Oh yeah. What do you suppose they're for? Nothing anymore. Looks like somebody broke them and then never bothered to fix it. Ja ton niinku. No tästä kuvasta jotenkin näkyy huonosti. Onks noin niinku nyt metalbaareja noin? Ja kun taas osoittelen tällä kursorilla, kun sä et siinä äsken. Joo, en vittu. It's a rose bush, growing on a little patch of bluish soil. Apart from a couple of loose petals on one side, the whole thing looks very well cared for. The roses are bright red too. Now, aren't roses normally that color? Exactly. Niin onks tää Fitsi enää ollut täällä Gardenissa, on ollut täältä sillä ruusun, koska siellä ei ollut ruusuja siellä, vai onko se vaan tullut itse ottaa toi kohta? Niin, no siellä oli ainakin yksi ruutu, mutta molemmathan niistä pääsee tänne ilmeisesti. Niin tää pitää avata samaan aikaan nämä lukot, että ne pääsee tänne, että ilmeisesti nämä antaa niinku yleensä ainakin yhtä aikaa, vois kuvitella. The door into Poppy's room. So only Poppy and Fitz can get into the garden? Ah, I guess so. Ja tää näkyy siitä ikkunan takaa, tää sammakon pää, kun se siinä vaiheessa puhuu. Niin joo, totta. More egg statues. I don't get it. Why eggs? Well, either they have some special significance, or the sculptor was just really lazy.
What do you mean? An egg has got to be the easiest shape to make. En mä tiedä. Voisiko se olla helpointa? Ei se Stone ole. pillars, or what's left of them. Tää nyt on ihan varmasti jotain. Pakko olla. Olen tässä nyt tietysti noin airmuffinit ja noin vitun. It's so relaxing. I might just Tuo stay here. ruusuhomma ja näet, nää on varmasti... How shall I go finish the investigation on my own? That'd be great. Mut voihan nää liittyy jotenkin siihen, kun More siellä egg statues. tästä I don't suoraan get- Well, alaspäin. either they have some oli special se vitun significance, or the sculptor was just really lazy. huusova. What do you mean? An egg fucking has got to be puzzle. the easiest shape. Ja niin mitä sanot, kun on pölätti päällä? Niin siellä tästä suoraan alaspäin, niin siellä on se bondikant, missä oli se vittu fucking puzzle Harry. Ai niin, se oli pihalla, ei se ollut tästä suoraan alaspäin. Mikä pasa? Ai siis se... No se mikä oli siellä vitun lätäkössä, se vitu perkeleen just sitä Tämä vai? Jep. I'm still not sure Should about... we take another look? Tätäkö sä meinaat? It doesn't seem like this puzzle can be solved yet. Let's come back later. Meillähän on myös It's a sellainen bandstand. Bit small for It's a a one-man bandstand. one man bandstand. Täällähän on... Eiks tännekin jäänyt joku veseli? Niin ei oo. Se Is that a- perkelee. If it is, Vittu kello. it's a clock. Peseli. Edelleenkään mulle mitään hajua. Koska noin symbolit menee jotenkin niinku päälle. Tässä rinkulassa ei niinku oo yhtään mitään, mutta tässäkin on niinku sit... Mä mietin, että jos noin yhdistäis jotenkin noin kaikki... Noin 3 symbolia, mutta ei niistäkään niinku... Siis meinakaan tää niinku, että pitääks tässä niinku tulla jotenkin... Mä mietin, että pitäis tää yhdistää jotenkin tähän kuvioon, mikä tässä on tässä ympyrässä. Niin. Kun nämä on kaikki samanlaisia, niin miten se... Mitäkään nuo kaikki edes esittää? Tuo yksi on joku vitu kasvava kasvi. Ja tää on kuu varmaan, mikä tässä on tässä rullassa, mitä mä nyt pyöritän tää oikein puolimmainen. Mut onks se kai se kuu, siinä tullaan vitun ympyräkuu? Niin on, mut se Jotain ihan joku sen tyyppinen. Kyllä hämää, kyllä tuossa on tuota paskaa tuossa rinkulassa silleen. Niin on, sillä on ihan Vai saako se jotenkin sellaisen kohtaan, että siinä näkyy jotain muuta ihmeellistä siellä? ai niin tosta läpi, niin kun tuossa on punainen Niin. palo, että toi niin näyttäisi, että siellä on jotain muuta taustalla. Sitten mä itse asiassa katsoin siinä ihan alussa, kun mä pyörittelin, mutta ei mun mielestä Niin, kun mä ajattelin, niinku, että tuleeko siihen jotain numeroa tai jotain muuta näkyviä. Joku siinä on jotain paskaa tässä. ei tossa niinku... Mutta yksi voisi olla niinku 12, mikä tulisi, kun toi näyttää ihan 12 toi. Niin näyttää. Ai niin joku totta muuten. Kun tää on tässä, niin tähän näyttää ihan 12, mutta kun sä ottaisit pois, niin se ei näytä enää. Ja sit kun se on täällä, niin se ei näytä enää 12. Toi on muuten varmaan se vihje, mikä tässä... Eli tossa pitäisi tulla... Toi näyttää muuten nyt 6, mikä on tässä. Eiks niin? Mikä missä? Tää Mikä rooli? toinen. Toinen vasemmalta. Miten kai sit pitää katsoa tätä kutosta? Eikö joo? Se Joo, ja katsotaan kellon. Joo, nyt joo, okei, noin pitäisi olla numerot kaikki. Jep. Joo. Elikkä tuolta pitää olla kello 12, tuon pitää olla kello 3. Niin Jep. me pitää vaan selvittää toi vasen rulla ja toi oikea rulla, millä helvetin duunia siellä pitää tulla. Jep. Tää pyörittää tätä. Mut se, kun nääkin on eri suuntaan, niin meppä suoraan vaan kello 9 ja kello 6 ja siitä vasemmasta rullasta vaan. Niin kello 9. Näyttääkö se joltain? Joo, 3. 3. Joo, niitä vaan pitää kaikki jostain eri suuntaan. Laita ton vikan kello 3. Se vika on oikein. Saaks sitä? Onks toi joku numero? Ei. Hetkinen, mut pitäisikö tän niinku olla, koska tää on nyt 6, niin tän pitää varmaan olla sit 6. Ja tää on kello 3, niin pitäisikö tän olla 3? Näin. Niin, pitääkö se... Joo, ja sit tää pitää saada nyt
kello 6. Noin. Tois nyt 12, mut mikä helveti. Mä en tiedä mikä numero tähän tulisi. Eli pitää katsoa tuo viikarullaa, mikä numero siitä tulee, että menee joku haju vittu, mikä vittu siitä sitten voi tulla. Josta vasta mietit mikä. Ja pitääkö se olla jossain vajaas kohdassa vaan? Ei, kun se on 9. Niin onks tää 9? Joo. Eli pitääkö nyt silti olla oikeassa kohdassa sitten silleen, että nää menee oikeisiin kohtiin? Niin koska tää ei ole kello 12 enää. Sinisen pitää olla tuolla 12, sitten tuon ekarullan pitää olla tossa. Ja sitten tää on 9, niin joo. Nyt Vai onks tää 6? Tää näyttää 6 tossa. Niin, mutta... Niin, no, mutta tuo toinen rulla pitää saada siirtyä tonne 9. Koska se, kato kun se kääntyy sit kun se menee tonne vasempaan. Siis kun tää nyt on... Ei vittu. Siis vittu kun 6 ja 9 on niinku... Tää menee vittuuksi. Siis Joo, se toinen... Joo, mutta siis onks tää nyt tää viimeinen 9 sun mielestä? Ei, kun se on 6. Niin, no niin, eli täällä on, No, eli tää on oikein ja silloin tää pitää laittaa 9. Niin tai se... Joo. No mut siis se on ihan sama, sehän voi olla kumpi vaan, kunhan se saa, jompikumpi niistä menee oikeaan kohtaan. Niin, joo. Toinen on oikeamman rullan on pakko olla 6 ja tän toisen rullan on pakko olla 9. Tän on pakko olla 9. Joo. Ja tää pyörittää 3. Ja jos tää on eli... Hetkinen. Onko nämä molemmat 9? Ei, mut kun sun pitää siirtää niitä jotenkin silleen... Joo, pitää siirtää, että... Ai vittu kun toi liikuttaa tota. Tää liikuttaa kaikkia. Niin, eli ne ei voi alkuun olla kato samassa kohtaa. Ei voikaan. Siirtääks me joku muu rulla tota eka rullaa? R liikuttaa 2, tää liikuttaa kaikkia näitä 3. Mä en tiedä mitä sä liikutat niistä. Ai niin jo vittu kun sä nää hiirtä. Mä liikutan tätä toista. Tää toinen liikuttaa näitä 3. Eli siis tää kello... Ja kun niitä pitää kato olla eri kohdissa aina, kun jos sen aloittaa, niin se ei saa olla oikeassa kohtaa, kun se siirryt ei saakaan muuten, tää menee vituiksi, koska jos tää pistää 12, niin tää kusahtaa. Joo. Niin sen pitää niinku aloittaa jostain ihan toisesta kohtaa ja sinne menee niinku oikein. Niin se pitää katsoa, tällähän se näkee paljon tää liikkuu. Kun toi on nyt kello 6 toi. Liikkuu no se liikkuu saman verran, niin se liikkuu saman verran mitä tää liikkuu. Niin, mutta kun sun ei välttämättä tarvitse liikuttaa sitä suoraan sitten oikeaan kohtaan, että se voi jäädä puolteen, koska täällä on nää jotkut rullat, mikä liikuttaa 2. Tää liikuttaa saman verran kaikki toista. Niin, ja totta kai, mutta siis lähinnä, että sun ei tarvitse liikuttaa suoraan sitä oikeaan kohtaan, jos kuvitellaan vaikka... Joo, sitä mä just katoin tossa, mutta mä just mietin, että missä kohtaa se pitäisi olla, että se niinku... Eli aiku niin, joo, totta, hetken, jos tää 12 liikuttaa, tuossa menee aivot yllättävän pahasti solmuun ainakin. Eli tää piti olla 9, eiks niitä viimeisen? Joo. Niin se pitää olla tuolla vasemmassa. Eli kello 9. Eli ei. Siis se oikean laidan pitää olla alhaalla, se on 6. Niin, tää on 6. Eli silloin tää pitäisi olla kello 12 ja sitten tätä kääntää täältä näin, niin toi menee oikein. Silloin tää kääntyy vituiksi. Tää on 9. Sen toinen rulla on 9 pakosti, koska kun se on siinä kohtaa, niin se näyttää 9 sitten. Jep, niin näyttää jo. Eli tää pitää ratkaista tän kanssa, eli jos tää niinku olisi tuolla. Tää, ai niin jo vittu, tää kääntää molempia. Kello 3, jos tää olisi 12, niin toi olisi oikeassa. Niin siinä pitää joku olla niinku 1 päässä tai 3 päässä, kun sä liikutat näitä kaikki. Niin jep, sitä mä just yritän vaan etsiä, että nyt tässä on niinku kaikki muut oikein, paitsi toi 3. On niinku vartin verran väärässä suunnassa. Tää liikuttaa vaan näin. Ja tää liikuttaa kaikkia. Mikä liikuttaa kaikki? Tää toinen liikuttaa näitä kaikkia 3. Tää 9 liikuttaa 3. Joo.
Tää liikuttaa vaan kahta. Aika hästipusle. Tossa toi on ihan selvä 9 kyllä joo. Jep. Jos sä laitat sen kolmosen sinne 9 kohtaan. Sitten, joo. Ja tästä rupeat tsempaloimaan. Niitä on 12 varmaan pitäisi olla jossain eri kohtaa sitten. Ehkä joo. Tää menee nyt niinku ihan perseelleen näin. Ja sitten nyt kun sä liikutat pikarullaa tai jotain. Mä en tiedä, kun mä en näe näitä, niin mun on tosi vitun vaikea. Niin on tosi vaikea, kun sulla hiirtä vielä tossa. Sä et näe mitä mä liikutan näistä. Mä liikutan pikaa. Tässä on vähän nihkeä jo. No. Monta tuohon vikarulla on yhteydessä? Onko siinä yhteydessä mikään muu kuin tuo 12? Joo, siinä joku 12 yhteydessä. Elikkä tuon 12 pitää olla silloin kello 9 varmaan tai kello 3. Ja sitten tuon vikan rullan pitää olla kello 3 tai... Millaista tällä kun tää vikarulla on nyt kello 3. Niin vikarulla liikuttaa niin tää on... Nyt tää on vaan perseellä tää rulla. Niin sen olisi pitänyt olla sen sinisen jossain toisessa kohtaa. Niin olisi pitänyt joo. Tossa. Ja nyt se meni. Ei kun vittu se meni yhden liikaa. Ei liikaa. Jos mä laitan ton nyt tonne, tää haluttais. Elikkä ton pitää olla ton... Nyt oli äsken oikeassa kohdassa. Vittu. On muuten... Tää yllättävän pahasti aivot solmuun tää pyörittely. Ei se ois niinku... Toi 12 ei saa olla oikeassa kohdassa. Niin se 12. Siis kumpaan suuntaan nyt vittu kumpikin niistä heiluttaa sitä 12? Siis mä voin pyörittää niinku kumpaankin suuntaan tietysti. Niin, meneekö ne samaan suuntaan? Ei, ne menee just päinvastaisiin suuntiin aina kun mä pyöritän. Nää niinku menee just päinvastaiseen suuntaan. Toinen menee aina päinvastaiseen suuntaan. Mennäänkö se sitten, kato, jos toinen rulla on kanssa näihin viimeisiin yhteydessä, niin kumpaan suuntaan se pyörittää tuo toinen rulla sitä sinistä? Samaan suuntaan. Niin Vihreä menee joo, menee samaan suuntaan. Itse asiassa tähän näyttää... Ai niin joo, itse asiassa tällähän on ehkä järkevämpi katsoa. Tää menee aina, tää toinen rulla 12 menee aina samaan paikkaan, mihin tääkin menee. Jos mä laitan tän täällä tänne alas, niin se näyttää samaan paikkaan. Niin joo, nyt mä itse asiassa ehkä hiffasin, jos mä laitan... Joo, mut silloin tää menee perseelle. Tähän vetää se. Joo, et tää kääntää tällä tää vissiin tonne. Näin. Jep. No. Sitten tämä. Mä saan tän 9. Ois nyt siellä, mutta tää pitäisi saada toiselle puolelle.
Tää kääntää. Näin. It's done. Jep. Mä nyt... Hyvä kun sanoit tosta kääntymissuunnasta, että kun mä rupesin katsoa miten noi kääntyy noi eri suunnat, niin se pystyy solvaamaan silleen aika helposti. Mä en katsonut sitä tarpeeksi tarkkaan, nyt kun se kiinnitti huomiota, niin tää oli itse asiassa aika helppo. Oli ihan, Hey, not bad. ihan hauska putsi. It's a fucking puzzle. Joo, just tulee kun sanoit, niin nyt kun katso tarkemmin mihin suuntaan ne kääntyy. Niin What's in the box? A little tool thing? Looks like a telescope. But I'm not actually sure what it is. Oliko se näistä jostain kohtaa puhetta ja joku puhuu sellainen noista? Tuossa on screw. Tolla joo. Se puzzle on nyt käyty lävitte. Mitäs meillä sitten täällä olisi? Käytiinkö me tän huonetta kokonaan, kun me lähdettiin siis? Ei varmaan. Tai tää musiikkihuonetta ei. Joo. Who plays the violin, I wonder? It's pretty dusty, so I'm guessing nobody. Oh, whatever it is, it's playing a little trumpet. Niin se yksi soitti luuttua siellä, eiks niin? Jep. Well, it is the music room. He's gotta practice. What's with all the broken glass? Okei, se olisi Tuossa on näköinen vitun kala. Inside the Hunters ground below are various shards of crackling glass. Okei, eli tääkin soittaa jotain soitinta ja tässä on tää lasi ja sillä toisella on ne air-muffinit, eli se on joku miten näitä pitää yhdistää sit toisiinsa jotenkin. Se ei ole kräkännyt, kun sillä oli air-muffinit sillä statuilla päässä, niin se ei ole kräkännyt. Ne kaikki muut on kräkännyt. Okei. Täällä on jo varmastikin joku yhteys toisiinsa. Are they paper lanterns? Whatever they are, I like them. It's like a little parade of floating spirits. One old wooden bookcase. Yep. 25 dry old books. Mm-hmm. 4 lit candles. Yeah. Am I the only one seeing the problem? Jaa, no mä en ymmärtänyt ainakaan, jos joku semmonen oli. Sheet music. It's handwritten. That's a lot of notes. Looks pretty difficult. Probably why they're on the floor. It's one of those big pianos with the open lids. Don't touch it. Why not? Might be haunted. Jaa. Hyykissä. There's a faded mural on the wall. When I was a kid, I never knew the difference between a mural and a mosaic. You still don't know, do you? No. No en itse asiassa minäkään ihan varma. Mosaikki tehty sellaisiksi palasista ja... There's a faded mural on the When I wall. was a You kid, still don't no. know. Ja nää on varmaan siitä. Oh, whatever it is, it's Well, it is. what's with all the Okay, broken tää vielä. glass. Tää on välillä vähän tyhmää, että tässä moni asia niin näyttää samaa, vaikka pistäisi eri... Hyvästä tässä olisi noin highlightit näin. Sheet music. That's a Probably why they're on the floor. No tää on nyt vissiin muuta tuo patsas ja toi perkele rikkinäistä systeemiä suunnilta. Luulen, ettei tää ole niin perseileen tehty, että tässä olisi jotain ihan jäätävää pixel hunttia jossain kohtaa, että pitää ruveta rämpäämään noita ruutuja. Täällä on tää. Oh, just beautiful. What is it? Huh? Sort of a delicate jade, but with a little seafoam green, is that right? Sorry? Your hair, dear! Which shade do you use? It's lovely! And that shape, you're really pushing the envelope. Oh, thanks. I do what I can to offset Grimoire's beige on brown ensemble. Detectives don't need to be brightly colored. We prefer to blend into the background. Oh, you're the detective? Delightful. Penny Pointer, pleasure.
Is that short for Penelope? Officially, yes, but I never can be bothered with all 4 syllables of it. Penelope sounds a little ostentatious coming out of the mouth, don't you think? Siis, Sure. Yeah. Mitä? siis puhuuko se silloin se vitun vitsi, että se meni Pennyn kanssa vai mitä? Niin Katsotaan. Penny, niin se muuten voi olla pihkas tän kanssa, se vitun. Niin, no sillä on molemmat on PP. Niin. 20-something, Aquarius, love to travel, and nearly all of my friends are birds. Travel? Where to? Anywhere at all, as long as it has species worth studying. Ornithology, they call it. I call it the only thing I've ever been good at. And have you studied the birds here at Tangled Tower? But of course! Where else do you think I developed my love of the field? No matter where I go, I always find myself coming home to Tangled Tower. Because of the birds. Oh, no, because of him! Silly to admit, but I suppose I can't bear for us to be apart. Who are you talking about? Oh, don't you know? My fiancé, dear Fitz. Aha, se on se mies. He's not really the traveling type, you see. Fitzfellow. The very one. You're engaged to a member of the Fellow family? That's interesting. I'm not especially interested in whatever tedious feuding goes on between our two Niin families. siksi ei se halunnut puhua siitä, että se oli It's sen not yhden much toisen easier to kanssa. stay out of it altogether. Joo, niin, no niin, täällä on joku kolmiotrauma menossa selvästikin. I awoke early and headed down into the greenhouse to see Fitz. He's always there. Crack of dawn, every morning like clockwork. How come? It's where he's happiest. That and he has a great deal of work to do every day, watering, pruning, mulching, whatever that is. Do you help him with the work in the greenhouse? Oh, no. I wouldn't dream of it. I'd probably break something. So, you stayed with Fitz the whole day? No. In the early afternoon, he went back inside. Rather suddenly, as it happens. Did he say why? He didn't. Probably just a touch of heat stroke, the poor dear. He's more delicate than you'd think. What did you do after that? Let's see. I returned to the aviary to feed my birds. And how many birds are you responsible for? Officially 4, but in truth it's more like 400. Can they not feed themselves? Of course, and they often do. But I think they just like the company. As do I. Siis kenen kanssa se vitun Fitz sanoi, että se meni kattoo sitä? Sen yhden koottimuijan kanssa. Mut onko se nyt ihan varma vittu, kun nämä nimet on niin samanlaisia? Ja, mut se näkyy siinä, kun ne liikkuu, siinä näkyy tässä statementissa liikkuu, niin se liikkuu sen kootin kanssa. Niin. Eikä tän kanssa. Mutta tässä... Siinähän se joku paska, joka haisee kyllä. Joo, mutta tässä varmaan tulee jossain vaiheessa niitä yhdistelmätehtäviä, niin sit siinä vaiheessa varmaan tulee relevantiksi katsoa noita uudestaan, että... Sometime in the evening, I left the aviary and headed back towards my room. But in the hall, I spotted Uncle Pointer heading down the stairs. He was muttering something. Seemed a bit upset, the poor dear. I followed him down, but the grand hall was empty by the time I got there. Empty aside from Detective Hawkshaw, Joo, who was just oli sanomassa, loitering eikö sitä over by the Hawkshaw sanonut library. olevansa täällä. I don't know what it was, but she looked a little lost. I inquired about the professor, and she told me he'd gone up the fellow tower. Ja ton mukaan, ton I ran detektiivin mukaan upstairs ne meni hoping to tänne. catch up with him, but Felix appeared and blocked my Tää on path. vähän erilainen, For some mitä reason, toisen. he was coming out of Fitz's bedroom. He looked rather lost, too. I told him I was looking for Uncle. He suggested we look up in Flora's tower room. We could see from the hallway. The door was off its hinges. I knew Se yksi that potkas sen something sisään. was terribly wrong. A moment later, we were gazing down on the body of poor Freya. Uncle Pointer was there. Fitz, too. Standing over in the corner with Fifi and Pop. Niin se meni ton Popin What kanssa. about Flora? Of course, silent as ever. Uncle suggested we should leave. Give the others some space, you know. So he and I both returned to our rooms in Pointer Tower. Okei. No, mikähän tää luku? Tää varmaan tulee sitten, kun nää kaikkien kanssa alkaa, että nää pitää olla. Oh, did you talk to Poppy already? Yeah, a little bit. And did you make any notes of what she told you?
Yeah, I did. Lovely. Burn them. It'll all be lies. Why would Oh. Poppy lie to us? Because that's what she does. She's a snake. Looks like one, too. Don't you think you're being a little unfair, Penny? She started it. Aha. Ei ole niinku Popinkaan hyvä. Isn't he strapping? He is big. And so brooding. Kinda sulky, yeah. I can never tell what's going on in that beautiful head of his. It just sounds like you don't know him very well. I don't remember asking for your input. She'd sit in the aviary, first thing in the morning, and paint the birds. Sometimes she'd ask me their names. Freya was interested in studying bird species too? No, just wanted to know their names. Isabelle, Clementine, Myrtle, Lysandre, Genevieve. Got it, thanks. For my 21st birthday, she gave me a framed painting. All the birds from a single spring, with their names written underneath. I can't begin to tell you how much I've treasured it. Sounds like you two were close. I feel like I always struggled to articulate my admiration for her, but she had a way of understanding unspoken things. She's a most unsavory little... She was incredibly rude about my appearance. Which part? The giant bird arms, or... If I were her, I'd go easy on the judgment of others. I mean, look at her. She looks like the ghost of a scarecrow. I just wish Uncle Pointer would tell her to behave herself. Professor Pointer? Why him? Oh, it was Uncle that called her in. She's his responsibility. Did you not know that? A fellow bird enthusiast. She's quite the expert, truth be told. Studied them professionally at one point. I think her father taught her. Are you friends with Flora? A little bit. A little bit friends. She's one for the peace and quiet. I dare say I'm a little too loud for her. I can see that. I do admire her, though, really. Always felt like she could have done better than settle for Felix. Ouch. I said it. Ja kaikki on vissiin puhunut kyllä, että tuo Flora on vittu, että se ei puhu mitään. Jep. Oh, she's Meillä on muuten kysytty kaikilta noita mielipiteitä tuosta henkilöstä, mitä tehdä seuraavaksi. Is that me? Varmaan meni se vitsi juttu. Jep. We can get into Penny's room now. Now, Ja like, Penny huomasi, right now? että settii saatana ainakin sitä perkeleen lintutaulua vittu. Eikö se sano, että se on piirtänyt sille semmoinen? Se olikaan heti ole ollut. That's some flower. There's something weird about it. It just feels out of place. No okei, no toi on ainakin vitsi tuo kukka. Jep, koska siinä on sit samanlaista multaa, mitä oli siellä. Joo, ja ihan vittu onnäköinen kukka. A little tea set. Looks recently Sitten used. tuollainen sydän oli siinä kirjeessäkin, mikä siinä oli siellä sen Fitsin huoneessa. One of the cups has tea in it. What's in the other one? Birdseed. That bed. It's like something from a fairy tale. Does it feel warm over here, or is it just me? No, you're right. Maybe the bed has some kind of heater. It's not coming from the bed. It's coming from the wall. As? That bed. It's like something from a fairy Does it? No. It's not coming from the bed. Seinästä tulee jotain lämpöä. Ever get the feeling you're being watched? The mannequins don't have eyes, though. Noihin laukkuihin tai noihin. Joo. That's not a comforting sentence. Traveling cases. Empty. All of them. Tää on penkoks nää. Onko se kukkasella Penny's joku books. erilainen? Mostly novels. Anything in there? Bed sheets. That's not even remotely suspicious.
It's a birdhouse. Are those real birds? Nope, they're wooden. And it's a puzzle. Using up all the perches. What if a real bird wanted to use it? No, jos on käkikello, niin nää nyt menee varmaan jotenkin ajan mukaan nää systeemit tästä tai jotain. Mark the position of the... Okei. Näette... Niin kun nois noin yhdistää, niin mistä tulee tollaset silmät. Ehkä. Ai niin, kun on erilaiset silmät, joo kai. No kaikilla vähän erilainen silmä. Niin periaatteessa joo. Se jotenkin kun sä yhdistät nämä silmät yhteen, niin se tulee yhtä kuin samalla mitä on tossa keskellä. Viivoilla on ihan selvästi joku merkitys tässä. Niin, siis mä veikkaan justiinsa katsoa, että nämä kaksi niin ulkoista lintua, niin sit tulee samanlainen silmä kuin tuolla keskellä. If you know what I mean. Keskimmäistä, joo, tai keskimmäisenkin voi vaihtaa. Ai niin, että niinku... Hetkinen, menisikö tää näin? Että kato, toi silmä niinku liikkuu tuolta vasemmalta keskelle ja oikealle. No kun mä veikkaan, että tähän ei mene mitenkään tollain, että silmä liikkuu, vaan että kun tuossa menee noin viivat, niin kuin tuo keltainen ja ruskea, kun sä yhdistät nämä silmät, niin minkä näköinen silmä sit on keskelle tulee. Veikkaan, että tää pitää olla ratkaista silleen, koska nämä yhdistyy nämä saatanan valkoiset viivat näissä. Niin. Ei kyllä ehkä muu kyllä niinkään olla kyllä. Hetkinen. Mä en tiedä, että voiko tää niinku saada minkäänlaista logiikkaa edes vielä. Tässä on jo joku... Mikähän tää? Reset the puzzle? Okei, se on Joo. reset taas tuo. Reset the puzzle? Resetataanpas se vielä. Niin, toi kattoo ainakin toi yksi silmä, niin menisikö toi niinku toi sininen lintu tonne vihreän linnun paikalle tai jotain, koska kattoo toi silmä tolleen. Jos toi keltainen olisi tossa keskellä, niin eihän se välttämättä oo tietenkään. Niin, ai niin, kun tää menisi tänne. Niin. Mut ei sillä kyllä oo mitään väliä kyllä varmaan. Ei varmaan välttämättä. Just gonna rest my brain. Onko täällä huoneessa pitää niinku... Ei se. It's a birdhouse. Are those real birds? Otas vielä. Tätä ei halus käyttää, kun tää vissiin antaa jotain vihjettä kuitenkin aina. Antaisko tää nyt joku... Ei se suoraan There sano must be mitään. some logic to how the birds are arranged. Something to do with those white lines. No joo. No mitä mä oon tehty. Kyllä se antaa jotain hinttiä, mutta se ei niinku suoraan Juu, no okei, mutta toi on sellainen niinku antaa niinku ilmiselvä. Mä veikkaan, että sit painaa toisen kerran, niin se antaa joku vielä lisää vihjettä tähän. Niin voi olla. Mutta jotenkin ne niinku yhdistyy. Voiko se olla niinku mikä... kun ne on eri värisiä ne kaikki linnut, ei se... Ei, kyse. Mä luulen, että se on toi silmä, että tossa pitäisi niinku jotenkin... Hetkinen. Niin joo, ei se ole sekään. Tää menee... Toi keskimmäinen niinku yhdistyy kuitenkin kaikkiin. Niin ja sit noitten suut on kans vähän... Joo, se toisella suu aukeaa tossa kiinni, vähän enemmän aukeaa. Mä veikkaan, että toi valkoinen lintu ja toi vaaleanvihreä lintu tai on nyt niinku sama, että ne molemmat niinku nukkuu tai jotain. Tai sit Niin siis on valkoinen ja punainen ehkä ennemmin. Niin, no mut niin, ehkä. No, ne voi ehkä laittaa... Onks tää nyt niinku joku, jos tää niinku valkoinen olisi tuolla,
Ja niinku, Sitten olisiko... kun mä mietin, että kun tässä tää on niinku, vai kumpi näistä on enemmän auki, tää silmä vai tää silmä? Niin. Joo, katsotaan. Ehkä I'll tää do this later. Tuo sininen ja keltainen silmä muuta, että on, tai sininen ja keltainen lintu olisi olemaan samassa kimmassa. Jos se ehkä. No, katsotaan, jos tuolla löytyy joku fiksu logiikka jossain kohtaa noin. No, Fitsiltä piti käydä kysymässä. Poppy and I are friends. Oh, I can buy that. Dark clothes, blue hair, an average of 3 words per sentence. Oh, you're like 2 peas in a pod. She's very kind, and she has an interest in plants. Unusual flowers, mostly. I've been teaching her. Right. Is something wrong? Have you met this guy, Fitz? Shifty eyes, doesn't say a lot. Totally suspicious, if you ask me. That's me. Yeah, that's... It was a joke. I was joking. Ihan vitun hauska juttu. I see. Penelope is my fiancée. Don't take this the wrong way, but Penny doesn't really strike me as your type. She's not who she pretends to be. People think she's... well, they make assumptions. And how's the relationship doing recently? Good. It's good. Siinä on jotain Ja suspicious. se ei halunnut sanoa, että se meni Popin kanssa sinne. She was always kind. Ja niillä on To me. yhteinen lukko tonne keskelle. She'd niin come into the pakkaa siinä olla greenhouse when joku. I was working. Sometimes by herself, sometimes with Poppy. I think they were just bored at first. Eventually, they started asking questions. About what? Poppy wanted to learn about flowers. Freya, she used to ask me about the insects. Insects? One of my jobs is to protect plants from things that might eat them. Freya brought me this little glass box, leaves and twigs inside. She'd say, put all the troublemakers in there. Every day I'd put a handful of beetles and other things in the box. Then she'd come along and take it away. I didn't really understand her, but she was always kind. Joo. She questioned me, About what? my work, the plants, bit of everything. Did she search the greenhouse? No, she didn't. You sure? Maybe she did it when you weren't in there. No, she hasn't touched it. How can you tell? Trust me, I can tell. Joo. I like Flora. I hope she's all right. Do you think she had anything to do with the murder? There's no way. She wouldn't willingly cause any additional suffering for anyone. Alright. Jos katson kyllä siltä detektiveltä vähän sitä kameraa. Poppy has remarkable musical talent. She could be famous, wealthy even, if she wanted to. She'd probably have to leave Tangled Tower first. Quite. I'll say this, he's well suited to physical labor. That's a nice way to put it. Fitz spends most of his time alone in the greenhouse, but I heard he's been breeding experimental flowers in secret. Whoa. Aa, niin onko se I sitten just se wonder if he's getting keskigardeni? restless. I find her rather embarrassing, little more than a spoilt child. Penny must be at least 25. 27. Just makes it worse. Freya Fellow Penny is sanoi, of että se on great 22. interest to me. I perceived her to be the most intelligent individual here at Tangled Tower. Within a day, she had identified for whom I was working and for what I was searching. I didn't know how she did it. I was impressed. I regret that I did not question her more thoroughly when I had the opportunity. You
couldn't have known she was about to be killed, though. I have only myself to blame for failing to perceive the signs. What signs? I do not wish to do your job for you, detective. Oho, mä ei toista enempää kertaa. 314 cases solved. 300? And Sekin, 14. että kenen hommissa täällä oikein on. Niin, sitä ei ole selvinnyt vielä. Quite the stoic statue, isn't she? I can only dream of being as cold and indifferent as Flora Fellow. You think she's hiding something? Perhaps. She has some strange habits. I heard she barely sleeps, an hour here or there, sporadically. Spends the rest of her time staring up at the sky. Tuo on toinen, joka sanoo, että se tuijottelee sitä taivasta, mutta... Se on nyt joku vihje vai ei jätää. Okei. Jospa tuolla vilasee mikä tuolla meininki. Niin, näkeekö täältä jotenkin tonne toiseen torniin? No näkeehän siitä, jos katsoo tuo kaukoputka, niin ottaa vitus näkee. Shh, listen. Do you hear them? The stars. They're whispering. So quiet, and yet so loud. What are they whispering about? Are they spreading rumors about us? I shouldn't think they concern themselves with such insignificance. We are but specks of dust, you and I. Mm-hmm. Could this speck of dust start by telling me his name? You find yourself standing in the astronomy tower of one Professor Percival Pointer. Seems like this tower belongs to the Pointers, and the other one belongs to the Fellows. Well observed, my dear. Tangled Tower is something of a duality, as it happens. Meaningless boundaries, really. They exist only in our minds. Helpful. Me? Not much to say. Strictly speaking, I'm the current head of the Pointer family. And of course, father to my precious Poppy. And a professional astronomer? Oh no, that's just a little hobby. I mean, yes, I've studied the stars for over 35 years, published 17 books. Just a little hobby. Sounds like you're quite well known. You must bring in a good amount of money. Oh dear me, no. My field of research has never yielded any kind of stable financial return, nor would I expect it to. I am nothing but a humble interpreter for the cosmos, working to translate its message so that I may share it with the world. Cool. Tell the Cosmos I say hi. The day began as any other, with blissful, unremarkable routine. I took my usual morning walk around the gardens. Fresh air does wonders for the mind. Did you see anyone else? Penelope and Fitz were in the greenhouse together. I didn't bother them, of course. I sat for a while besides the pond in the garden. It's a favorite spot of mine. Eventually, I returned to my tower and buried myself in my studies for the afternoon. Did you use your telescope yesterday? Once the stars began to appear, naturally. For how long? I can't say. I've been known to lose hours at my telescope. Did you see anything? No actual discoveries, if that's what you mean. So you were all alone up in the astronomy tower. Must have been a while before you found out what had happened to Freya. Quite. Normally, I would be the last to find out about such a thing. But a curious tug of fate led me towards the fellow tower later that evening. I was at my telescope for the majority of the evening, but at one point I returned to my desk to look something up in a reference book. I couldn't find the book I wanted, so I figured Fiona must have borrowed it. I left my tower and headed down towards the Grand Hall. I spotted Detective Hawkshaw coming out of the library. She looked impatient and slightly frustrated. Same as ever then? Quite. I passed her by and went upstairs to Fiona's room. The door was locked, but I could hear shouting coming from inside. I recognized Fiona's voice as well as the voice of my own daughter. I had no desire to invade their privacy by eavesdropping, so I waited for them to finish and come out into the hall. Before I could ask about the book, Poppy grabbed my hand and took me upstairs along with Fiona. It was apparent that both of them had already been crying about something. We went up to Flora's tower. Freya was laying on her back,
right in the middle of the room. Flora and Fitz were already there. They both looked stoic as ever. Felix and Penny arrived shortly after we did, and then Fiona went downstairs with Poppy for some reason. I quickly decided that I should leave also. On Samri I ison took vittu tuolla Penelope with me, ruumissa and we saatana both went back huoneessa. to our rooms in Pointer Tower. Why did you leave so quickly? Wasn't there anything you could have done to help? Don't take this the wrong way, but the whole ordeal is fellow family business. I'm quite sure they don't need me getting in the way at a time like that. Mutta eikö joku sanonut, että tämä Pointer otti ohjat haltu? Tähän meni ihan vitu eri lailla tämän tarinan. Niin meni joo. Ihan vitu. Siis että tää meni keskenään, että kun se Penelope sanoi, että tää tuli sieltä huoneesta etsimässä. Se vitun Varmaan jossain kohtaa noit joutuu kattoo noita vitun ristiriitaisuuksia enää sanoo. Ja kaikki muista ottaa jotenkin rennosti siihen nähdä, että täällä on vittu ruumis täällä mestassa. My Poppy, my pride and joy. Exceptionally talented pianist from a young age. Hold on. Why is she on your list of suspects? Because she's a suspect. Oh no, I can personally vouch for her innocence. She'd never... Well, the truth is, she loved Freya very dearly. If you don't mind me asking, what happened to Poppy's mother? Primrose? She was Flora's sister, a Remington by birth. The playing field has never really been even since she left. Where did she go? Away. She went away. Jahas. What do you want me to say? He's the gardener. He's a member of the family. Yeah, but not the Pointer family. What happened to his parents, do you know? His father, Flint, is Felix's brother. Strange man. Don't think anybody knows what happened to him, but he certainly doesn't live here anymore. What about his mother? Emily? I've not met her. She never actually married into the fellow family. Her relationship with Flint was, it was short-lived. Huh? Ah, Penelope, our resident ornithologist. Penny's your niece, is that right? At this moment in time, until she marries the gardener. She'll still be your niece. But she'll depart from the world of the Pointers and join the Fellows. Like rats deserting a sinking ship. Okei. Eli nää vissiin tykkää hirveästi toisistaan nää suvut. No ainakaan tää ei tykkää. Niin, ainakaan toi. Nobody could deny her talent. She was remarkable, artistically gifted, but also highly intelligent. Those two things aren't mutually exclusive, you know. Was she ever interested in astronomy? I don't think she was. The fault may well lie with me for failing to inspire her. But I think she was captivated by more tangible things here on Earth. My daughter loved her. Fiona, too. That said, in the last year or so, more and more I begun to notice her by herself, wandering the gardens at the most peculiar hours. She must have explored every inch of the grounds 100 times over. Quite a restless spirit, I think. I'm surprised she chose to live at Tangled Tower as long as she did. I don't especially want to talk about myself. Introspection often leads to vanity. Wait, does it? Why don't we discuss the moons of Jupiter instead? I'm not sure if we have time. Aren't there like 10 of them? 83. Yeah, we don't have time. Hard to read, that one, but she seems to know what she's doing. She's kind of mean. You know, I simply assumed all detectives were sharp, rigorous, and thorough. Then, of course, I met you. Onko tää palkannut sen detektiivin? A listless soul drifting through the ether. What's wrong with her? Not sure. She's always been troubled. Comes from a dysfunctional family. I'd say you could ask her about it, but I think you might find that to be a bit of a dead end. Ei muuten yritetty kysyä siltä yhdestäkään henkilöstä, jos niistä. You know, I've always wanted one of those. A mechanical solar system?
What would you do with it? I would look at it. Wait a minute. Earth in the middle, sun on the outside. How old is this thing? Ai niitä on niinku vanha malli, että luultiin, että kaikki kiertää maapalloa. Pitäisikö tästä tietää oikeat planeetat? Mitkä näistä nyt liikkuu? Kato the five planets and the sun and the moon around the middle. Maapalloa ei pysty kääntämään, mutta näitä pystyy. Pitäisikö tässä nyt niinku... Kaikin keskiössä, niin niitä pitää osua jotenkin kohilleen sitten niin. Hetkinen, varjot. Joo, toi varjot näyttäisi muuttuvan jotenkin. Mä just mietin, että olisiko tässä pitää tietää, niinku, että mitkä planeetat on lähimpänä maata. Ilmeisesti se nyt ei ole tämän puzzlen idea, vaan että tuohon tulee joku varjo. Niin, tuo kuuhan voi olla toisessa kohtaa kans, että kuu paistaa. Täytyy vaan nyt katsoa tätä kuvia, että saa siihen eka jotain järkeä noista varjoista. Vaihtuuko noin kuvia tässä liikut kuuta tai aurinkoa? Mikä näistä on kuu? Tää mikä maapallo on lähimpänä vai? Eikä kuu on tuolla ulkokehä. Ai, vittu, en mä sitten huomannut näitä. Okei, no niin, no niin. Kyllä. Pitääkö niinku saada full moon tonne näkyy jotenkin tai jotain? Ja aurinko on täällä kiertävässä, no niin. On ihan saada joku saletisti kuvio, mikä tähän pitää nyt saada. Joo, menisikö noin... Tää on muuten kuu pimennyssä vai? Vai saaks noita palloja mitenkään silleen Ei niitä taida saada. Silleen niinku... Et ne on kaikki niinku suorassa. Ai niin linjassa. Saahan. Niin, suorassa linjassa niin. Mutta ne vaan pitää olla... Ei tolleen. Tietty osa niistä pitää olla silleen niinku tuolla toisella puolella. Siis silleen, että siinä tulee suora viiva niinku just tolleen. Et sit sieltä varmaan on yksi planeetta varmaan sieltä toisella. No voit sä kokeilla heittää sen kuun sinne toiselle puolelle niinku auringon pimennys. Mut se, nyt ne on planeetat ja kaikki on vaan oikein tossa. Että nää on jotenkin suorassa linjassa nää. Niin, se riippuu, että miten ne planeetat... Ei se välttämättä oo se, mutta se tuli nyt tosta vaan mieleen jos... Mä oon aika varma, että tähän pitää saada joku kuvio tehtyä. Se on mun niinku suuri voi olla. Mitä mä tässä niinku luulen, koska... Niin kyllä. Tässä on nyt joku järki, että niinku... Niinku tuohan sit valasee kans tuo kuu sitten, jos sä saa auringon valoa, niin sehän valasee noita muita. Et se tekee ton vastavarjon tonne. Jep, mutta niinku yritän saada jotain niinku järkevää kuviota tai sellaista niinku alkua, että olisiko tässä niinku joku... Mä en nyt oikein... Meneekö noin, kun tossa laudassa on itse asiassa noin kohat tuollaiset väkäset itse asiassa, niin No totta, mutta oot kiinnittänyt huomioon, että pitääkää ne muuten saada jotenkin, tiiäksä... Niin ne varmaan pitää saada ne valot menee niinku se. Ne varjot kohtaamaan jotenkin niitä. Niin, tai pelkkä valo tai jotain. Kummin. Voinko mä resetoida? Jes, resetoida. Pitäisikö ne varjot saada silleen... Kato, tuohon menee nyt tossa ekas menee tuossa suoraan. Niin vai pitääkö sen olla vaan niinku... Niin. Niinku täyttää noin viivat No pitääkö tää saada kokonaan pimennettyä tää lauta? Sekin on yksi vaihtoehto. Voiko se saada vaan? Niin mä just mietin, että voiko sen saada. Ei kun itse asiassa voi saada näköjään, kun nyt se meni pimeäksi. Tai muuta voi olla, mä en meinaa sitä myös. Noi kaikkihan muodostaa jonkun näköisen systeemin aina.
kuvion noin. Tossa on kuitenkin noita tollasia viivoja tossa laudassa, niin, ja ne on eri muotoisia, varsinkin tossa oikeassa päässä ne on tommoset. Sekin mahdollisesti tarkoittaa jotain. Tuossa on niitä terävin väkänen vissiin tossa ekas, niin missä se pienin planeetta tohon. Tai siis se mikä on lähempänä maata, niin siis sitä menee siihen se maapallon oikealle puolelle, se vittu violetti. Tähän vai? Niin. Mitä helvettiä. Pakko sanoa, että mä en ainakaan tässä kohtaa vielä hiffaa yhtään mitä vittua tässä pitää tehdä. Tästäkin tulee tällainen V-muotoinen, tällainen kolmion muotoinen niin kuin nämä kuviot täällä, nämä ääriviivat, että se luultavasti jotain sen... olisiko se muuten se, että minkä kokoisen varjon toi tekee, niin se menee niinku siihen. Niin joo. Että se olisi niinku se järjestys, että minkä kokoisen... Tää tekee... Niin pitäisikö toi saada niinku venäys? Niin ja tän kautta pystyy niinku... Niin, sitä kulmaa muuttaa. Kulmaa muuttaa, mutta tää on taas täällä vittu ees. Jep, tää se luultavasti. Joo, tää varjot pitää saada tiiäks menee noitten välistä. Joo, niin, kyllä. Mut se vihreä pallo nyt oli turha, ja ne on 3 kahmia, eiku vittu. Tää on niinku aika... Kun sä siirrät sen... Sen vitun... Joo. Mut siinä varmaan pitää liikuttaa aurinkoa tai Joo, toi... kohtaa. Kuu on väärässä kohtaa. Se kuu. Joo, katoin vaan vähän miten, mallailin vähän miten toi liikuttaa. Eli joo, näin tää toimii. Jep. Ja sitten varmaan toi sininen pallo pitää liikuttaa ja vihreä pallo. Tää menee tähän. No, ja sitten vihreä pallo toi viimeinen pallo pitää liikuttaa johonkin. Eli se on toi vitun... Mitä Tossa on, eikö tässä oo kaikki kohdat? Eikö nyt se on joo, niin se onkin. Niin ehkä vähän liian kauan miettiä niin miten tää toimii, mutta rupesi taas miettiä jotenkin ihan tosi liian monimutkaisia juttuja. No, that was it. Nice work. Did you hear that? Something unlocked. There's a little hatch underneath? What's in there? A bunch of paper. Looks like somebody's research. Golden Beach name of exoskeleton. Records over 95 decibels. Liittyykö tää nyt jotenkin vittu? Ja tässä on muuten tuo roomalainen numero tässä. Why being complete? Mystical has been so much. Eli onko tässä vähän niinku joku 4-apila meininki tässä Beatlessa, että niinku onnea tuossa näkee. Mut sehän sanoi, että se oli kerännyt niitä ötököitä, Beatleja sun muita sieltä. Ja sitten ne on kaikki osa sanoo kuulleensa se kovan äänen. Ja tässä sanotaan, että 95 desibeliä, eli kuuluuko se... Ja sen takia ne olisi haljennut ne kaikki vitun paskat. Mahdollisesti. Mitä mennään undigestible? Ei niinku... Siis ei voi niinku... Onks sietämätön? Ruoansulla. Vai missä kohtaa se lukee tossa? Se record over 95 decibels and being complete Niin sitä ei voi niinku... Siis... Niinku ruoansulattaa. Niinku et sitä ei voi niinku käyttää ravinnokseen. Niinku vitun... It fends off predators with loud hiss and being by... Ai niin, undigestible. Jep. No. Nyt mä ymmärsin sen joo.
Alright. Ja siellä tosiaan siellä Fitsin korjassa oli jotain niitä kroovulaisia numeroita, missä oli niitä device. You're not wrong. kreikkalaisia Juu, se. Trinkets. They're clearly gizmos. Every astronomy tower needs a telescope. I want to try. mitä helvettiä tää on Not by accident. I can see Flora, but she's not looking this way. She's looking up. Behind her is the backside of the easel holding Freya's unfinished painting. I can't really see anything behind it. Not from this angle. Tää alkoi You can tää see teksti. right into Flora's room. Not by accident. Niin, eli tää ei katso tätä niinku vahingossa tonne suuntaan tää. It's the tower opposite this one. It's that little plant Flora keeps on the window ledge. Don't you think it would fall off? In the wind. Maybe it's glued down. I can just about see the gramophone. I can see the doorway. It leads into the hall. The door itself is on the floor, knocked off its hinges. Is that a window? I think it is. Is there another room above Flora's room? We should check that next time we're over Se there. oli sen takia, kun se katsoi sitä silmää siinä, että se katsoi Interesting. Se on siinä alussa siellä, mikä oli siellä katossa. Toi kattoo ylös, pitäisi kääntää tätä. Ilmeisesti ei. I can just about see the sky behind the tower. I can't get the telescope to look up any higher. Okei, no se vastasi mun kysymykseen. Tää kattoo koko ajan tuon taivaalle. Jep. It's the tower opposite this one. Joo. No tää on kuitenkin kyylännyt, mitä siellä on tapahtunut. Ja Isn't periaatteessa this supposed to be an astronomy telescope? I'm pretty sure you need to see the sky. Joo, mä for mietin astronomy että se ihan sama äsken. Mä katsoin ylös. Can't move it. I think this is just how it's set up. Eli täällä luultavasti on hajua, mitä tuolla on tapahtunut tällä kaverilla. No niin, jep. It's too cloudy to see any stars right now. It's also daytime. It's a chart of the solar system. Which planet are you from, Sally? A picture frame. With no picture. It's tidier than my desk. The notebook is untouched. It's completely blank. So, Se ton even the most tytär on well-used pöllinyt tossa notebook sen kuvan, started kun sillä oli blank. se valokuvan puolikas, niin se on sellainen, että ottanut tosta sen ja Oisko jo, repinyt sen. oisko? Ehkä. It's tidier than my desk. The notebook. So, even the most well-used notebook. Pretty. Tulee kasvi. Pretty. A bell jar. It's What do empty. people normally keep in bell jars? Other than bells, you mean? Vittu mitä juttuja. A spyglass to the stars. Volumes 1 to 12. They're in very good condition. There's something kinda disappointing Sanoit, about että this teillä on room. very good. Olisiko tää niin, mutta toisaalta sanoit, että se on kirjoittanut. Mä mietin just, että onko tää vaan joku niinku lavastus, että I just expected a bit more from an astronomy tower. Oh, does it not compare to all the other astronomy towers you've been to? Semmosia. Tää on suspicious toi kaveri. Tietää nyt jotain, mitä... Jep, ja se tarina jotenkin vaikutti, että se meni ihan päin persettä. Ja Tietää jotain. Ei ja vittu ne aukesi toi vitu vinttikeräs vissiin tonne. Jep, ja mikä tää on? Okei, toi on se vihjejärjestelmä. Voi vittu. Toivottavasti se ei ollut mitään toivottavasti se ei ollut mitään achievementtia tästä vittu, kun painosta. Voi helvetti. Tää sanoo, että meidän pitäisi... Tää sanoo, että meidän pitäisi tutkia Poppin huonetta. Ei me nyt vielä mennä sinne, mennä tutkia jotain muuta perseelle eikä. Löytäisi nämä kaikki suspektit, niin sit se... Library on, että on tää. Curious. I would expect bacteria of that nature to thrive in these conditions. Excuse me. Taking all the environmental factors into account, there must be something I am still missing.
May I talk to you, miss? She knows we're here. She just doesn't care. I am a detective, and I need to talk. Correction. You do not need to talk to me. Oh no? How come? Because I am not a suspect. I am completely innocent of any and all crimes. Thanks for letting me know. Speaking of which, you have now been at Tangled Tower for over 23 minutes. Surely you have already reached a sturdy hypothesis. A hypothesis about the murder? Yeah, come on, Grimoire, hurry up. My apologies. Unfortunately, protocol dictates I must at least meet all the suspects. And that includes you. So, could you tell me your name? Fifi Fellow, microbiologist, inventor, innovator. You will need to be more specific. Oneself cannot be summarized in a single response without doing one a great disservice. So true. Well, first of all, you're a fellow. So does that make you the daughter of... Correct. My father and mother are named Flora and Felix, but you need not question either of them. It will only waste valuable time. Neither of them are capable of murder. Thanks for the tip. Fifi, you said you were a micro... something or other? Microbiologist, but it is an insignificant label. My studies cannot be categorized in any one recognized field. What made you want to become a scientist in the first place? I harbor an intrinsic fascination with the microscopic. I constructed my first one at age 10. Constructed a microscope? Correct. And what's that thing on your head? Did you make that too? My eyesight began to deteriorate when I turned 12. Not satisfied with the eyeglasses prescribed to me, I designed this custom lens instead. It automatically adjusts based on the surrounding light conditions. Does it glow red when you get angry? No, but that would be most amusing. Huonosti kyllä niinku... Noi silmät tuolla pään What can you sivuilla. tell me about the murder? What could you tell me about... Wait, that's what I'm supposed to ask you. Yes, however, you were too slow. You fancy yourself a detective too, Fifi? I just need to know what happened. Me too. So talk. Fine. I knew ahead of time that Freya was going to be busy with her painting all day, so I had planned to spend the afternoon with Poppy. I was in the library all morning preparing the equipment for an experiment, only to find out that Poppy had made other plans and she was in fact planning to ignore me completely. Oh. So what did you do instead? I locked myself in my room and cried. Oh, I'm sorry to hear that. Why? I don't know, it just sounds kind of sad. It is not unusual. Oh. Good. Hieno toiminnista ainakin sen poppyn kohdalta oikein. I was in my room. The lights were off and the door was locked. Someone began banging on the door. I ignored it until the someone began shouting at me. I opened the door. Poppy came into my room. Her makeup was leaking. She told me Freya was dead. I did not Ei, believe tää ei it. mene oikein. I thought she was Eiku playing a menikö? trick on me, Kyllä so I saattoi punched her in the face. Mä en muista yhtään mitä se meni, mutta saat... Niin, et kävikö se eka She insisted that ylhäällä? we go up Taas to se käy. Flora's tower. No. We left the room, and Poppy's father was waiting outside. He followed us upstairs. When I saw Freya lying on the floor, I was completely and utterly devastated. Then, I took a sample of the red paint on the unfinished painting. Poppy and I took the sample back downstairs to the Tää on se, miksi se library. lähti sinne. We performed a test and found out that it was, in fact, blood. You performed that scientific test immediately, even though you were feeling so upset? Of course. Why would one affect the other? Sellainen. Joo, tossa niinku joku vähän meni kyllä ehkä vituiksi. Joo, mut siinä varmaan tulee jossain vaiheessa, kun tuo lukot aukeaa tossa, niin varmaan pitää selvittää kaikkien näitten noin Niin. systeemit, voisi Name, kuvitella. Poppy Pointer. Age, 19. Profession, Apparently Poppy has defaced my notes. Under profession, I had of course originally written pianist, but she has crossed that out and written the ghost of Christmas yet to come. Selvä. Niin, musta tuntuu, että silloin kun tuo It's fellow. Penny sanoi, Age, 24. kysyttiin siltä, Profession, niin sanoi sen iäksi cryptobotanist. 20. Likes 2 tai soil, 21 dislikes joku sanoi, electric että se on lights. Hang on. 27. Crypto. Joo, niin sanoi jo se I thought it Miksi was mä the daughter. detektiivi. That may well be his preferred label. Mine, however, is more accurate. Do you and Fitz not see eye to eye, Fifi? We do not. Well, I wouldn't
Wouldn't have thought so. He's well over 6 foot and you've got to be just barely 5. So, what's your problem with him? Exactly 1 week ago, I witnessed him sneaking up Pointer Tower. He was making every effort to avoid detection. So? He was also carrying a knife. Jaha. Fits. Oh. Name, Penelope Pointer. Age, 27. Profession, ornithologist. Likes, birds. Dislikes, insects. Notes, Penelope is very beautiful. I have never had very much in common with her. Name, Freya Fellow. Age, 19. Profession, artist. Deceased. Selvä. Understand this. Most people find me difficult. They exhibit a noticeable degree of discomfort when talking to me. There it is. Freya, who had a way of being an exception to any given rule, was not at all like this. She is very important, and I will not rest until I understand what has happened to her. Did you spend a lot of time with Freya recently? I will say this. In the past year, Freya became 1. Increasingly independent, and 2. Increasingly isolated. Do you know why? I do not. If you are looking for a speculative, empathetic opinion, try asking Poppy instead. The 3 of you are friends. We are of a similar age, and all highly gifted. 1 scientist, 1 artist, and 1 musician. Sounds like quite a team. Name, Percival Pointer. Age, 57. Profession, none. I'm pretty sure he's an astronomer. Oh yes, of course. How uncharacteristically forgetful of me. Okei, toikin oli vähän tolla, että... Name, Haksha. Niin. Age, unknown. Profession, private detective. Likes, quote, being left alone. Dislikes, quote, being constantly badgered by a weirdo nerd with a clipboard. Name, Flora Fellow. Age, 44. Profession, unknown. Likes, unknown. Dislikes, unknown. Isn't she your mother? How do you not know anything? I believe other people may have discovered methods of reaching her, but I have little capacity for interpreting nonverbal communication. And how long has Flora been... non-verbal? She has always been quiet, willing to speak when necessary, but not more. So what happened to make her stop talking entirely? She suffered a great loss, something she has been unable to move beyond. Aha. Ei voi kertoa sitä kuitenkaan. Name, Fiona Fellow. Ehkä se jollekin se on Age, kertonut, mutta tää 19. ei ymmärrä saatana. Profession, amateur microbiologist. Likes, the meaningful archiving of information. Dislikes, the superfluous window dressing accompanying the majority of human contact. Notes, kindly disregard the polysyllabic form of my given forename and refer to me instead as Fifi. How come you prefer Fifi? How come you prefer Grimoire? How are you related to the other fellows? Fitz is my cousin. His father, a man named Flint, was my uncle. Was? I do not know if Flint is alive or not. He left Tangled Tower a long time ago. And what about Freya? How are you related to her? We share exactly 1 grandparent. Selvä. Annoille. Voisi olla että Fitz, jos sen faija lähti vittuun ja se on jäänyt vähän puille paljalle tonne jotain, niin se voinut periaatteessa pitää... Fifi's bedroom should be unlocked now. Mutta joo. Can't wait. It's an illustrated book about birds. It's been left open. Looks like somebody was halfway through reading it. Or it was left open for us to find. Ever so slightly unnerving. Aina sama kai vittu very long lifespan even among avien. Another person often aggressive towards it. Antum Amiga. Pictured. On se jossain näköinen vittu sulkiin.
Jep, ja mikä toi Tantum Amiga? Pictured. No, pitääkö sun katsoa siellä vitun suurimmalla sillä? Mä mietin vaan, kun sillä yhdellä oli... Niin onks toi se kasvi? Toi on varmaan just se Tantum. It sees of the... Ai niin, only it sees of Tantum Amiga. Joo. Kyllä se on toi kasvi varmaan sitten. Semmoinen lintukirja. Is that a snow globe? Of sorts. Siellä on niinku toi Tangled Tower. It's a model of Some Tangled exchange. Tower. There's the lake and those weird mountains. What are you thinking? That would make an amazing souvenir. Hey, look at that. It's a model. What do you That think? would make an amazing... Okei. Hey, look at that. It's a model. What do you That think? would Se on make ilmeisesti samaa vaan kaikesta. Alright. Siinä kai sit. Linnun munan sisällä se näytti olevan, että... Niin, jep. What's in those bottles? I'm not sure. Soil samples? Sure. Why not build a science lab in the corner of the library? The search for new knowledge, the archiving of old knowledge. It's downright poetic. Books about space. They're relatively untouched. Taas sanottiin siitä, että niin... Books about insects. Well, theoretically. There's not a single book on that shelf. Huh. Okei. Niin onko Books se about vitun geography. Skip. Kuollut muikki ottanut kaikki nuo kirjat. Ilmeisesti. Books about ancient history, I think. These books are ancient history. I think they'd crumble into dust if I tried to pick them up. Good excuse. Thanks. A book on the floor. Fundamental entomology. I guess somebody dropped it. Onko tuo niinku lintuhyllykin vielä erikseen tuolla vasemmassa siinä mielessä? Ai niin, täällä on näköjään 2. Books about birds. The shelves are about half empty. Oh, so the shelves are half empty kind of person. You knew this already. Nyt on chalkki pois. Books about Kattonut vielä nature. tuon liittotaulu. Niin, tuo. A chalkboard. Is this a library or a classroom? It's a fucking puzzle, Harry. Voi vittu. Joo, tää on se Fitsin, tää liittyy siihen. Joo, aivan varmasti. Kun siellä oli yhtä monta näitä, niitä oli 8 vissiin niitä. Ja ne oli kato kreikkalaisia kirjaimia, niin nää menee yhteen. Niin meidän vaan pitää täyttää nää kreikkalaiset kirjaimet, nää vitun numeroon vissiin tai jotain vittu. Tai jotain. Luulen, että tää vasemmalla puolella on niinku nonsense, että se niinku on vaan jotain tommoista... Niin. Niin ei tarvitse kiinnittää huomiota, mutta sitten tää tietysti tää tässä. Tosi kolmelle. Onks A, B, C, D, E, F, G... Kyllä. Math equations. Don't look at them for too Siellä long. oli tosiaan se You'll give Fitsillä yourself a oli se headache. juttu siellä oli kyllä. Any idea what this means? Not a clue. Ja niitä oli mun mielestä kans vai oliko niitä 7 vai 8? I'm not sure I learned anything from that. No mäkään en ihan varma. No, ne vissiin liittyy, mä luulisin, että ne liittyy keskenään jotenkin. Johonkin noin liittyy varmasti, mutta en kyllä vielä osaa sanoa, että mihin on. Otetaan katsomaan mikä toi. Sure. Why not build? The search okei, archive's se downright poetic. Ei ole mitään. Why not? The search archive's downright poetic. Tuli, että se voi olla vaan joku matemaattinen perseeri, eikä mikä siinä. It's musty in here. What exactly does that mean? What is must? Must. You ask such stupid questions. Nice. Tää nyt on aika lailla vissiin kahteeltu. It's musty in here. What Must. You exactly? ask. Joo, kiitos mastit. It's What exactly does that mean? Must. You ask Ai such. niin. Siinä pitää siellä huoneessa käydä. Mikä se huone näistä oli? Mikä? Kun tän huoneeseen pääsee tän
Rillipäisen muijan huoneeseen pääsee. Ei se oli tossa se. Oli toi. Niin jo totta. Mietin vain, että sehän voi liittyä johonkin What's pusleen, that big mikä on book on täällä. the desk? Looks like something Fifi's been writing. Is it a clue? I hope not. It's just a bunch of notes about her microbiology experiments. It's a magnifying glass. A big one. How come you don't have one of those? Why? Because I'm a detective? Should I start smoking a pipe too? You can pull off a pipe. Kunnon holonessivi. No itse asiassa toi oli ihan ok läppä jopa tässä pelissä, niin ei tähän pitää kaikkea muuta. What's that big book on the desk? Looks like some. It's just a bunch of Tää notes. on vähän ärsyttävää, no sä et näe mihin mun kursori menee, mutta mä painoin näitä vittu sipsejä mitä tässä on, niin se puutos puukista. It looks like a microscope. A big one. Ja Can I touch it? I'm not sure this is a microscope. horizontal slide for magnifying a lens to correct positions. Pitää saada toi avain, toi kuva, mikä tuolla. Hetkinen. Vähän vasemmalla. Se oli äsken oikein. Vähän vasemmalla. Eikö se toi on tossa nyt? Eikö se tossa? On se tossa. Juu. I got it. Sitten tää oli vaikea puzzle. I'm impressed. Easy puzzle. Sounds like it unlocked. Yeah, it's built on top of a little metal box. There's a book in here. Well-used book resembling a diary. It's locked with strange metal device. Tähän on tarvinnut sen koodin, mikä oli se kirje siinä ulkona siinä puskassa. Ehkä. Vähän unohtanut koko kirjaa, niin mennäänkö se sitä, mikä on täällä? No missä se? Oli siellä puskassa. Niin tää vai? Jep. Combination is from the author's sheet. Once you have memorized the password. Mitäs tässä nyt oli? Niin siinä on tollain saatana rullattava lukko tai tollanen. Niin siinä voisi olla combination ihan hyvin tossa. Niin. Antaa niitä. Mutta ei välttämättä. Tai saa auki kuitenkaan. A pretty ornate window with a great view of the lake. We're supposed to be looking for clues, not assessing the real estate value. And over here, you'll see the owners use sheets of paper to block out all that unnecessary natural light. A simple trick, but it really transforms the space. Joku kunnon piirustus on tuollakin saatanaa. Fifi's got something pinned up here. What is all this? Jaha. Niin ketkä on niinku kimpassa kai. No oisko tää vedos nyt just mä katon. Miksi toi professori ja sitten toi lintunainen on niinku yhdistetty? Sitten taas toisaalta kyllä tossa toi Poppy sen lapsi ja sitten toi professori on myös yhdistetty. Ja toi Fitse on yhdistetty tohon koottiin. Jep. Täälläkin on näitä samoja saatana numeroita vittu ja kysymysmerkki tuolla. Jep. Ehkä tää Did you selvi. notice who isn't on here? Freya? Mm-hmm. And Fifi herself. Mä enpäs ajatellut sitä, mutta tottahan tuo oli. A new suspect! Nyt ajattelee just tän kaltaisia Don't läppiä. think you can get out being questioned just because you're a bear. I'm innocent, I promise. Save it for the judge. Mä olin ihan varma, että toi lyttää toi muija tän läpän, mutta se oli siinä mukana näköjään. That's a whole lot of books. Boxes of stuff.
Scientific formulas, probably. I'll openly admit I have no idea what any of it means. Kiva, onko koittanut tossa ratkaista sitä, ketkä on ollut samaa aikaa tuon murhan aikana kuin Niin, kun saa kuitenkin sitä verta analysoida, niin voi olla. That's a whole lot of books. Olla. That's a whole lot of crystal chandeliers. Extra fancy. I don't know. They just seem old-fashioned to me. Plus, they're kinda dusty. It's a magnifying glass. How come you don't have? Why? Should I start? Joo. Start smoking pipe, yes. Homemade posters. This one's about the Pythagoras theorem. I've not heard of that band. Are they any good? Semmoinen siinä väliin. Olikaan tää nyt niinku tää huone käyty. Ootko kattonut tuota hehkulampua, mikä tässä pöydällä? Tai tuo joku ihme laaja. Ai niin täällä. Siellä vasemmalla. Boxes of stuff. Boxes of of stuff. Boxes of stuff, kun sitä painaa. Kai sitten mitään muuta. Täällä ei muuten enää montaa huonetta, mitä ei oo käyty läpi. Joo. Vähän kiinnostais tällä pelikerralla tietää, että löytäis noin kaikki suspektit, niin tiiäks näkis, että mitä tohon lukittuun systeemiin voi tehdä. That painting is really something. Tää on Freijan huone. Joo. Why would you want it looming over your bed like that? Maybe Freya enjoyed the atmosphere it creates. The atmosphere of chaos and oppression? Hang on. There's a smaller version down by the floor. It's a photograph. Piece of RCC tape stock and lines have been drawn with black ink around the edges. Niin. Jaha. What does it mean? Osuuks noihin värisävyihin vaan, että mitä on tehnyt ja vai mikään on? Brushes, pencils, They're clean, but they look pretty well used. a pillow with a paw print pattern. It's a cushion. Yeah, but that doesn't alliterate. It's a little glass box. I think it's a vivarium. Come again? See the leaves and twigs in there? Might have been for keeping insects. Niin joo, se on semmonen hyönteisluola. Not the kind of lamp I choose for my bedroom, but fair enough. It's cool. Looks like old mining equipment or something. Freya's plants. They must not need sunlight? Drawings taped up on the wall. What's that one on the left? Looks like two people standing together in a garden. One of them's holding a red rose. Robin, Poppy and Fitz standing in the corner. Fitz is holding red rose. Joo. Drawing of Fifi. Drawing a detective Hawk Show. Hawkshow näyttää tuolta. Drawing of Poppy and Fitz was done in the rooftop garden. Jep. Elikkä on tässä sitten kolmioraamaa sitten ilmeisesti Ilmeisesti juu. Ja sitten tää peli johdattelee tahallaan Niin. harhaan tässä. Voi olla. It's a little wooden box for paintbrushes. To the casual observer, maybe. Or maybe They're it's not just real possible. paintbrushes. Looks like they're part of some kind of lock mechanism. Täällä on näitä numeroita. Pop the brushes in the correct order. Arrange the paper to find the clue. Okei, eli se paperissa se ei glyy. Eli tässä on nyt varmaan nää pitää sitten ehkä yhdistää. Tonne tohon. Eiks toi tonne? Ja sit mahtuu noin kysymysmerkit tuolta väliin. En toista kysymysmerkkiä. Tänne. Toi mahtuu tohon väliin ja toi mahtuu tohon väliin. Kyllä. Elikkä. Mitäs tää meinaa? Toi meinaa varmaan pensselin koko toi
ylärivi. Ja toi on väri. Ja toi on muoto. Joo, okei. Pienin pensseli. Hetkinen, mä en nyt vielä hiffannut mikä tässä oli. Toi ihan ylärivi. Niin tossa kun näkyy toi hapsut, niin se on ton pensselin leveyssave. Että se isonee tonne. Pienin on vasemmassa laidassa. Ai niin, joko tuossa on iso ja pieni jo tuolla. Joo. Ja sitten vihreä maali on toisessa slotissa. Ton muotoinen, kolmannes slotissa on ton muotoinen, eli toi kolmas pensseli voi olla oikea, tai sitten se on toi vihreä. Ja kun itse asiassa toi vihreä nyt mä ehkä joo, hetkinen, elikkäs toi mikä on neljännes slotissa, niin se pitää siirrellä. Eli isoin, siis tämän mukaan niin isoin olisi oikealla. Joo, kyllä. Ja sitten, eli pieni vihreä pensseli pitäisi olla. Eli tämähän on periaatteessa niinku, mitä toinen on oikein. Tää on niinku oikein tää toinen, eiks niin? Joo. Ja sitten laitat ton nelosen siirret tuohon kolmoseen. Tähän. Joo. Koska se mitä otto... Ei kun vittu, ei se... Joo. Ja ei niin, ja tuossa näkyy minkä värinen ton varren pitää olla, toi alin on varren. Joo, toi alin kertoo varren, koska toi on oikein. Sitten tästä puuttuu enää toi viimeinen pitää tietää. Tää on tällainen, mutta tän pitää olla isoin, niin se on täällä. No mun on saman kokoisia ne pensselit siinä. Niin, mutta on pitempi. Niin meinaankohan se sen varren mittaa, eikä pensselin koko. Nyt varmaan meidän ehkä voi vertaa. Mut sitten tää ei oo oikein tää, koska silloin niin, tää ei voi olla täällä. Se voi muuten ehkä toi ylärivi muuten ehkä kertoo sen varren koon. Joo, niin kertoo. Joo. Eli lyhin varsi pitää olla täällä. Joo. Jos näissä on lyhin varsi, eikö tässä on lyhin varsi? Joo. Ja sit vihreä väri, toi on oikein. Mut silloin niin. Sitten tää on ei se menee oikein, se on oikein. Siirryt sen leveämmän pensselin paikkaa sen ohkaisemman. Ei se ihan oikea laita. Tää. Se sininen, juu, niin. Nyt tää on oikein. Joo, tuolla on sininen, tuolla on sininen oikealla, tossa toi on vihreä. Tuolla on... Ja tossa keskellä toi. Ja tuolla on toi. Ja niin kun sä et näet mun hiirtä, kun mä kattelen hiireltä. Joo, kyllä se näyttäisi olevan oikein, joo. Perfect. What was in the box? Just a photograph. Well, most of a Joo, photograph. okei, tää on toinen puoli siitä toisesta kuvasta. Onko? Photograph two young girls, one with the red hair, other with the... On toimasta näitä kyllä vihreältä, mutta ilmeisesti on vihreä. This large piece of missing, it seems to have ripped off. Siinähän on toi Fifi ja Freija. Niin, ja siinä toisessa kuvassa itse asiassa se ei välttämättä ollutkaan Freija, vaan se oli sitten se... Kuuluuks tää tähän? Jep. Tää on se vitun lintumuija, eikä tää ollutkaan sittenkään Freija. Niin voisiko olla. Tää on luultavasti se toinen muualla siitä. Tästä photo shows Fifi and... Joo, ne tossa tätä kertoi sen. Joo. Rest of the photo shows Fifi and Freya. It was hidden in Freya's room. Joo. Eli tosta... There's something about that pink cassette tape. Something suspicious. Let's ask Poppy about it. Okei, ehkä se on mentävä kysymään sitä. Nyt pääsee ton I need to confirm something with you, Poppy. Confirm away. What can you tell us about this cassette tape? Is it yours? It belongs to Freya. She liked to have music playing while she was painting, you know. And do you know what kind of music is on this tape? No idea. Acid jazz? It's piano music. Sounds an awful lot like your music, to be honest. Sure it doesn't belong to you? Why are we even talking about this? Cassette tapes have been redundant for a good few years now. The tape was found at the crime scene. It was in the gramophone. It's not mine. I'd never own anything like that. Why not? Not my color. You used to like this car.
Somebody gave it as you give somebody change the color of the tape. Niinku siinä kuvassa kato oli, niin se oli poppi, mikä on siinä vasemmassa laidassa sellaisen kuvassa. Niin, mä olisin mennyt kattoo sitä, mutta se sitten ehdotti tätä. No. Kun sä olisit nyt kertonut, kuka siinä kuvassa on, kun se kertoi silleen toisinpäin, vaan kun katsoi niitä kuvia. Niin. Mut mä luulisin, että se meinaa... Niin, että sillä on ollut eripäiset hiukset joskus. Niin, että se niinku se eka kuva, mikä me löydettiin, niin se oli... Niin, se löytyi vielä poppihuoneesta vielä, että se on joku se vanha kuva vaan. Joo, jep, se on se, joo. You used to like these colors. Ridiculous. We need a clue to compare with the cassette tape. Something that proves Poppy used to like these colors. No niin, no sitten se on tämä. The rest of the photo shows Fifi and Frey. Okei, tästä ei sano sitä. No, mutta sanoiko se siinä toisessa puolikkaassa sitten? Ei, tää sanoo sen saman jutun siinä toisessa puolikkaassa. Vai ei kun, katoinko mä just silloin sen tästä puolikkaassa? Niin. Voiko toi edes osua toi vitun? Sitä ei, mutta siinä näkyy tuo jalka kuitenkin. Näkyy siitä. Että se on sama kuva. Niin oliko sillä tollaset? Joo, on siitä on se jo. Mitäs vaan sanotaan, että rest of the photo... Ripper photos young girl blonde hair. Se on tämä. Let's take a closer look at this. Okei, eli... Mikähän tässä on nyt niinku idea? Misäs tää löytetään? En muista mistä vitusta tää löytyy. Niin se on siellä grammarissa. Niin joo, oli. Ei kun... Niin se on sen lähellä, mutta oliko se siinä sisällä? Mutta siellä huoneessa oli. Pink... Onks tässä... The crack... Okei, tää... Näitä on vaan zoomaa, sillä ei ole mitään väliä. Se vaan zoomaa kuvaa kai. Ei, kato, tästä tulee. Niitä eri tekstiä. Tää vaihtaa tekstiä tästä. Crack of the tape. Ei se kai ehkä. Se on connection. No se on toi pink cassette tape. The crime scene. Matches. Niin. Matches the pink cassette player used by... Joo. That was found poppis. Ne, mikä toi by? That was... Ei toi kasetti. Mikä se... Siinä oli joku by poppi juttu oli siinä. Used by Poppy. Miten tää? The pink cassette... They found at the crime scene matches the pink cassette player, eli se niinku mätsää tohon pinkkiin kasettisoittimeen. By Poppy in the sofa. Niin. Joo. Vähän järkevä lause. The pink cassette tape found at the crime scene matches the pink cassette player used by Poppy in this old photo. That is not me. Yeah, it is. I'll prove it. Okei. Niin, Nyt se yhdistetään se kuva siihen. You look a little different, but Fifi and Freya are pretty recognizable. It's clearly a photo of you with your two best friends. Why'd you tear it up and then hide it? I think the answer is pretty straightforward. No tää se ei ainakaan. Musta tuntuu, että se voi ei välttämättä enää tykkää Fifistä Freyasta, kun se seukkaa, kun ne on ottanut kuvia, oli piirtänyt se siitä. Se on joko toi ylin tai alin, mutta mä sanoisin niitä, että toi oli. Niin, että sit toi ylin on niinku silleen, että se on vähän niinku sellainen jotenkin niinku semmonen... Se kuitenkin... Se on, niin ja se on semmonen niinku, aika semmonen niinku
vähäpätöinen tai semmonen juttu. Ja se on repinyt sen vitun kuvan revittynä ja sitten silloin oli niitä kuvia, kun se on sen vitun vitsin kaa kimmasta tai jotain. Niin oli joo. Oli jotain sellaista. Poppy hates Fifi and Freya now. You sure about that? Not entirely. Joo, se. I think the answer is pretty straightforward. Eli se on tämä. Poppy doesn't want to look like that anymore. That's it? Makes this whole thing seem kind of irrelevant. Maybe. It depends on the reason. Vittu murhia Reason. saman tien. She doesn't want to look like that anymore? The passage of time is a powerful thing. Hold on. This means that pink cassette tape does belong to you, Poppy. It used to. I recorded some piano music onto it and gave it to Freya as a gift. Years ago. Freya could have easily been listening to this tape at the exact moment she was killed. There's gotta be a connection between the tape, the gramophone, and the murder. There's one other thing I want to know. How did it get that crack down the middle? I have no idea. Ne on ne Beatlet. No okei. Okei, mitäs tää nyt niinku... Onks tää nyt joku sellainen suspekti homma, mitä mä voin niinku... Tuolla meni nyt... Joo, tuo suspekti on nyt näkyy tuo logo tuolla. Joo, okei. Okei, ja nyt tää näkyy niinku tää. Okei. Tää niinku näkee noin. Ja Ja tää on sanonut, että tää on mennyt Rooftop Gardenista suoraan tonne. Ilmeisesti. niin milloin se on mennyt? Onks tää nyt niinku se murha? Joo, et se on niinku mennyt tuolta Rooftop Gardenista vitsiruudun kautta tonne. Ja tässä näkyy nää suhdestatus näihin Jep. tiettyihin henkilöihin. Niin et... Hetkinen. Tää kaikki, näitä kaikki olisi voinut katsoa täältäkin. Ja tää on sanonut, että tää tuli täältä näin. Ja joo, tää on se reitti, mitä pitkin nää on niinku mennyt tonne. Juu. Ja se niinku näkee tuolta sitten paremmin. Saatiin me nyt yksi tollanen vitun systeemi, missä nyt sit oikein kuitenkin. Joo, no, nyt olisi tää aina hyvä lopettaa kello, että se on aika helvetin paljon. Että Niin se on. meni aika nopeasti. Miten tästä nyt pääsee pois tästä pelistä? Eikö tässä ole joku autoseivi päällä? Oli. Joo. Vittu title screen. Jatketaan sitten ensi kerralla. Jeppis, jebo.